Minkä tyyppiset kuvat siellä nyt sitten niin kuin menee kaupaksi? No 3D-jutut, mutta sitten kaikki myös semmoiset memet. Jotkut niin kuin memet, mitä on kiertänyt netissä 10 vuotta. Mimmoisissa hinnoissa noin edes liikkuu? Ei mulla ole, niin kuin, kun ei ole mitään kärryä. Hei ja tervetuloa uuden Meininkipää-podcastin pariin. Mä oon Myöhäsen Teemu. Keituri Olli, terve. Ja tänään meillä on vieraana valokuvaaja ja taiteilija Juuso Hämäläinen. Terve. Kiitos, kun pääsit tänne. Kiva olla täällä. Kiitos kutsusta. Miten on vuosi alkanut? Hyvin. En mä ole oikein tehnyt mitään. Paitsi on, mä tein tuossa pari viikkoa sitten, ajattelin, että mä haluan lähettää hakemuksen semmoiselle NFT-sivustolle kuin Super Rare, ja joka on semmoinen, missä oikeastaan kaikkien silmät niin kuin NFT-maailmassa. Ja siinä pyydetään, siinä hakemuksessa pyydetään, että lähettää 3-5 parasta työtänsä. Niitä töitä ei saa olla aikaisemmin julkaistu NFT:nä. Missään. Ja sitten mä ajattelin, että mä oon jo julkaissut kaikki mun parhaat työni NFT:nä. Ja sitten mä ajattelin, että eihän tässä ole muuta mahdollisuutta kuin tehdä vaan ainakin 3 parasta työtä. Ja sitten vaan tuli inspiraatio ja luova hetki, niin 2 viikossa väänsin 3 animaatioa, niin 6500 freimiä renderöity ja sitten sävelletty musat siihen päälle. Sitä mä tein nyt 2 viikkoa, mutta muuten tämä vuosi on vaan, en mä oikein tehnyt mitään. Leikkinyt kissinpennun kanssa. Avatkaa maalikoille NFT. Siellä voi olla ihan sellaisiakin ihmisiä, niin kuin minä, joka ei tiedä mitä se on. Joo. No jos annetaan semmoinen simppeli esimerkki, niin jos miettii vaikka Mona Lisa-taulua, niin on se yksi ainut aito kappale. Ja ihan sama, miten aidon kopion sä teet siitä, niin se on feikki, eikä se ole niin arvokas. Ja niin kuin tähän asti on pystytty tommosia fyysisiä kappaleita, niin kuin taideteoksia myymään tolla tavalla, että se on niin kuin yksi ainut kappale. Niin NFT on semmoinen, se alkoi nyt yleistyä vuosi sitten. Se on periaatteessa semmoinen, että se mahdollistaa niin kuin digitaalisten taideteosten myymisen tolla tavalla, että se on niin kuin yksi, että sitä ei voi kopioida. Että siihen periaatteessa luodaan semmoinen koodi, voisi sanoa, tai semmoinen omistajuus, joka, jota ei voi ollenkaan kopioida. Ja sitten on tämmöisiä NFT-taidekauppa-sivuja, sivustoja, joissa myydään, voi laittaa myyntiin näitä ja sitten keräilijät voi kerätä niitä. Tätä kauppaa käydään yleensä kryptovaluutalla. Sitten eri ihmiset menee niihin vähän, tai keräilee vähän eri syistä. Että jotkut keräilee, koska vaan tykkää siitä taiteesta ja haluaa sijoittaa siihen. Ja ehkä jotkut ajattelee, että tämän arvo nousee myöhemmin ja haluaa niinku sen takia. Tai sitten on myös sellaisia isoja collectioneita, vähän niin kuin jotain Pokemon-kortteja keräilisi. Että on tämmöinen uusi maailma, joka on tulossa niin koko ajan enemmän pinnalle ja se trendit ja kaikki muuttuu sillä. Että se on vähän vaikea pysyä kärryillä, mutta tämä on se perusidea, että voidaan jonkun asian omistajuutta kaupata niin kuin digitaalisesti. Niin. Mutta siis miten voitaisiko joskus nähdä tulevaisuudessa vaikka Louvressa niin kuin tällainen, miten toi on niin kuin esillä, miten järjestetään näyttely tai miten toi toimii? Tällä hetkellä on ollut jo niin kuin ihan, tai joitain, tai nyt kun puhutaan paljon sitä metaversestä, että kaikki jotenkin menee johonkin tämmöiseen virtuaaliseen maailmaan ja siellä. Ja siis semmoisia gallerioita on, niin kuin, missä sä voit, semmoinen vähän niin kuin nettipeli voisi sanoa, mutta siellä on niin kuin eri taloja,
eri huoneita ja sä voit ostaa sieltä niin kuin galleriatilaa ja sinne sä voit laittaa niitä NFT:itä näkyville. Onko tämä tämmöinen niin kuin taidehabbo? No, vähän niin kuin jo, just semmoinen. Mutta sitten on myös tuossa viime vuoden puolella taisi olla joitain niin kuin isoja tapahtumia, olikohan New Yorkissa ja Miamiissa tyyliin, jossain niin kuin ihan fyysisissä tiloissa, jossa sitten on esim. Niin kuin esillä näitä kaikkia teoksia. Ja sitten on nyt just kehitelty paljon semmoisia esim. Jotain niin kuin kehyksiä, missä on näyttö, jonka sä voit laittaa seinälle. Joo. Ja siihen sä voit kirjautua sun kryptolompakolle ja sieltä valita niin kuin niitä teoksia, mitä sä oot ostanut. Että sä voit niin kuin fyysisestikin esitellä niitä taideteoksia, mitä sä oot ostanut. Ja niissä niin kuin, koska ne voi olla kuvia tai videoita ja musiikkia tai ihan mitä tahansa gifejä. Niin. Mitä sellainen business niin kuin, tuli vaan niin kuin mieleen tosta? Että siis monilla bändeillähän on niinku taustalla nykyään ihan älyttömät screenit ja muut, niin voisiko sellaista myydä tavallaan samalla tekniikalla, että se ostat sen, niinku sen oikeuden siihen tai ne niinku avaimet tai miten sen onkaan. Kyllä. Niin, sehän voisi olla niinku oikeasti ihan sellainen. Ja nythän noissa on kans, musiikissahan on kans esimerkiksi niinku ihan isot artistit on myynyt kans niinku niitä alkuperäisiä niinku masteritiedostoja biiseistä esimerkiksi, että noissa on kans ja just niin kuin, en tiedä, osittain varmaan siksi, että nyt on ollut niin kuin musiikkialalla rahaa tiukassa, mutta varmaan niin kuin myös, että koska tuo on niin kuin NFT on myös sit niin kuin mahdollisuus, luonut uusia mahdollisuuksia niin kuin musiikin tekijöille ja tavallaan mitä ollaan puhuttu, että kun tavallaan se, että sä teet vaan musiikkia, ei nykyään enää niin kuin välttämättä riitä, että sä pystyt työllistämään sillä itsesi, niin tavallaan toi on hyvä, että nyt on tullut niin kuin uusia mahdollisuuksia sen niin kuin merchandisingin tilalle. Niin tossakin se, että nyt on esimerkiksi myyty vähän niin kuin, no sen lisäksi, että on myyty vaikka niin kuin tavallaan tekijäoikeuksia biiseihin ulos, mutta että tavallaan toi, että myydään ne alkuperäiset master-tiedostot esimerkiksi, niin se on kans sitten niin kuin ihan oma maailmansa. Siitähän on ollut pitkäänkin, että kukaan niin kuin loppujen lopuksi, että kuinka moni artistikaan omistaa oikeudet niin omaa tuotantoonsa. Niin. Että pitkäänhän se oli sille tyyliin Mötley Crüe taisi olla ainut, joka sai niin kuin huijattua ne itselleen joku surkea diili niin kuin jälkimainingeissa. Mutta toihan on ihan mielenkiintoinen, niin kuin, että tavallaan niin kuin aineettomalle asialle saadaan, niin kuin, ei niinkään tekijäoikeus, vaan saadaan niin kuin suoja ja sitten saadaan niin kuin hintalappu sille taiteelle. Kyllä. Sitähän se niin kuin kyllä, just kyllä. Joo, se ei ole niin kuin ollut mahdollista ennen, koska... Joo, no sehän on ollut tavallaan ihan vapaata riistaa nyt. Niin, että kyllähän sitä ennen niin kuin nykyään, tai niin kuin vieläkin monet on silleen, että no sähän voit vaan niin kuin right-klikkaa ja tallentaa tämän niin kuin tietokoneelle, mutta ei se... ihan sama asia, jos sä teet jonkun tosi aidon kopiasta monallisesti, niin... Se... Ei se ole silti niin kuin... Ymmärrän kyllä, että miten vaikea se on ymmärtää, en mäkään ymmärtänyt. Niin. Ja kyllä. Sitten myös vaikea jotenkin selittää. No en mä tiedä, eikö tämä nyt tähän just tätä, että tätähän käydään nyt. Niin, että se tavallaan pitää vähän niin kuin, tai niin kuin parashan on se, että jos kokeilee itse ja niin menee siihen mukaan, niin sitä enemmän se alkaa avautua. Niin. Ja sitten just niin kuin koko tämä NFT-yhteisö kanssa on tosi mielenkiintoinen siitä, että niin kuin sehän Twitterissähän olla aktiivisimmin, niin kaikki, jotka on aktiivisesti NFT-maailmassa, niin on, se on niin kuin Twitterissä se, niin kuin missä käydään juttua paljon. Niin nykyään, en mä Twitteriä ole käyttänyt yli ikinä, paitsi nyt aloin mennä sinne. Nyt kun sinne menee, niin se tuntuu, että se on semmoinen niin kuin paikka, jossa on niin kuin artisteja, taiteilijoita ja sitten taidekeräilijöitä. Ja vähän niin kuin, että ne kaikki asuisi samassa talossa ja on niin kuin kavereita kaikki kanssa. Niin kuin hengailee vaan ja tukee toisiaan ja kerää toisten taidetta. Ja niin kuin, sitten kun taiteilijat on myynyt omia teoksia, niin sitten alkaa keräilemään myös niiden niin kuin muiden taiteilijoiden. Se on tosi hieno jotenkin. Semmoinen yhteisö tosi, tosi hieno yhteisö mun mielestä. Käyköhän tälle samalla kuin Bitcoinille, että nyt on vielä tavallaan, että millaisissa hinnoissa noin edes liikkuu. Ei mulla ole, niin kuin, kun ei ole mitään kärryä. Mutta siis se, että voiko se... Niin kuin, niin kuin käyttäjäkunnan kasvaessa niin nousi räjähdysmäisesti niin kuin jotkut kryptot. Kyllä. Ja on, vaan, on ja niin kuin. No siis varmaan joo, niin. Koska toi tuntuu, että toi voisi trendatakin aika äkkiä, mutta se, että niin kuin, sen reaaliarvohan se tavallaan on, että senhän pitää määrittyä johonkin, niin se on varmaan nyt niihin kryptoihin.
liikkeen. Kyllä. Ja käsittääkseni se menee myös silleen, että kryptot on tavallaan siinä mielessä pitää tavallaan arvosa tai nousee. Kyllä mä uskon. Niin tavallaan sen takiahan se käsittääkseni on. Ja myös tavallaan, että... Niin kaikki vähän niin kuin digitaalisoituu niin, enemmän, niin sitten ihmiset luottaa siihen, että näiden arvo nousee. Niin. Mulla on Teemu ehdotus, koska meillä on tämä vieraspesiaali homma, niin ehkä hänen kanssa me paneudutaan tähän NFT-hommaan, koska tämä on mulle ihan niin kuin... Sitten tämä meininkipajan jaksot myöntiin. No me luulen, jo, tiedätte mihin rahan ne laitatte, se on ihan selvä, molemmat niistä. Niin. Mutta siis... On kiinnostavaa, koska nyt on kerrankin taas semmoinen kenttä, että mulla ei ole todella niin kuin mitään kosketuspintaa ja kuitenkin kiinnostaa, kun niin kuin kryptotkin oli semmoinen, että eihän tämmöinen niin kuin käytännönläheinen jätkä niin kuin minä, joka ei tietokoneiden kanssa niin kuin älyttömästi tee, niin multahan se meni ihan ohi. Eihän mulla ole sellaista tehomyllyäkään ollut ikinä, niin, mitä olisi niin kuin siihen louhimiseen tarvittu. Mutta nyt tavallaan, kun tuttava piirissä on sellaisia, on niinku tohtoreita ja muita, ketkä olisivat tavallaan siinä aallon harjalla, niin miten ne niinku teki sen, ne nyt on saanut seurata. Että tässähän voi ihan hyvin olla niinku seuraava tuommoinen kova juttu. Kyllä, ja tavallaan sehän on myös hyvä, että koska niitä pystyy tavallaan, kuka vaan pystyy lähteä siihen niinku mukaan. Joo. Niin se on myös silleen matalan kynnyksen homma lähteä niinku tekemään. Että se ei tarvitse olla silleen, että sun pitää olla niinku Leonardo da Vinci, että sä voit... Se on vielä pakko kysyä, että pakkohan tuolla kuitenkin on joku raatiolla tai semmoisia niinku tekijöitä, ketä katsotaan ylöspäin, että ketä ne on. Että niinku jokuhan sen määrittää tavallaan sen niinku rajapyykin, että tämä on nyt niinku hyvä ja tämä ei ole sitten riittävän hyvä. Niin se on varmaan käyttäjäperustaisesti kuitenkin se... Niinku... Että minkä arvoisia töitä... Niin ja se just, että mikä on niinku tavallaan riittävän hyvä, että onko se on joku instanssi ehkä, millä niitä just voi tarjota, tai niinku, että kuka sen tavallaan viimeisen päätöksen tekee, koska onhan semmoinenkin oltava. Siis päätöksen mistä? Siitä, että onko tämä nyt niinku riittävän hyvä ja miten siis se hinta määrää. Voi tehdä sen. Kuka tahansa voi tehdä NFT tai niinku tehdä NFT-tä omista töistä. Ne käyttäjät, niinku, ketkä sen... vaikka huutokaupalla määrittää. Siis sä voit vaikka tehdä sun valokuvasta niin NFT ja pistää se myyntiin haluamalla se hinnalla. Ostatte. Mutta sitä on niin kuin se just, kun mä tässä alussa sanoin, että mä lähetin hakemuksen yhdelle sivulle, niin sitten on sivuja, johon sä voit mennä ja heti laittaa myyntiin omia, tehdä käyttäjä laittaa. Mutta sitten on sivuja, johon sun pitää lähettää hakemus. Ja sitten yksikin sivua, mihin... sun pitää saada kutsu joltain, joka on jo siellä sisällä. Okay. Eli tämmöisiä, että niin kun niitä on myös erilaisia. Ja sitten, että miten se työarvo niin kun hinnoitellaan, tai silleen, no totta kai artisti itse hinnoittelee sen, mutta tai ei välttämättä edes jollain sivulla tarvitse laittaa hinta, että se voi laittaa vaan niin kun huutokauppana ja sitten hyväksyä se hinta, minkä haluaa. Mutta niin, sitten se on keräilijän puolella, että miten se näkee, miten arvokkaaksi se näkee sen. Minkä tyyppiset kuvat siellä nyt sitten niin kuin menee kaupaksi tai trendaa? Tai, niin kuin... Alussa viime keväänä oli tosi niin kuin, suosittuja just semmoiset 3D-jutut, 3D-animaatiot, mutta sitten kaikki myös semmoiset memet. Jotkut niin kuin memet, mitä on kiertänyt netissä 10 vuotta vaikka, niin sitten se alkuperäinen omista, joka on tehnyt sen, niin laittaa sen, ja sitten joku ostaa sellainen 200 000. Tolle me niinku ymmärrän sen arvon, sen niinku, silloin niinku tavallaan se mainostyö tehty jo. Niin, kyllä. Että niinku, et sit voi sanoa, että hei, mulla on siitä tuskaansa kätkevästä äijästä ensivedos, mutta totta kai sehän pitää pystyä todentamaan sitten jollakin. Niin, kyllä. Kun niitä on ihan älytön määrä tulittiavaruudesta. Veikkaa, että se on jopa vaikeampaa kuin tuommoisella fyysisellä taiteella. Jonkun verran on tullut vastaan, onko se Boring Ape vai mikä se on? Ah joo, Bored Ape. Bored Ape, joo. Mikä se on? Yacht Club. Joo. Joo, näitä on eli tämä on semmoinen niin kuin yksi esimerkki semmoista collectionista. Joo. Eli onko niitä nyt 10 000? En ole ihan varma, mutta esimerkiksi 10 000 kuvaa apinan naamasta, joka on piirretty. Ja jokainen on vähän erilainen. Ne on kaikki automaattisesti generoitu silleen, että
toki joku on piirtänyt kaikki eri mahdolliset, sillä saattaa olla erillinen hattu päässä tai jotain. Ja sitten se on generoitu silleen, että tulee 10 000 erilaista niin kuin, versiota siitä. Ja sitten jotkut, vaikka joku juttu, että laseria tulee silmästä, niin on niin kuin harvinaisempi, pienemmällä prosentilla niistä apinoista on se. Ja. Niistä on niin kuin harvinaisempia apinoita. Ja sitten ne, niin kuin, tuliko ne viime keväällä nekin vuosi sitten niin kuin ostettavaksi. Ja en mä tiedä, miten nopeasti ne meni, mutta ne, mitähän se alkuhinta olisi ollut, ehkä jotain parisataa euroissa. Ja nythän se on niin kuin se niin kuin floor price, eli mikä se on se, millä, koska sitten kun ne ostaa tai niin kuin noi collectionit, niin sitten ihmiset alkaa myymään kalliimmalla aina eteenpäin. Ja sitten toivoo, että se collectioni tulee niin kuin maineikkaaksi jotenkin. Ja varsinkin jos ne omistajat, jotka on luonut sen collectionin, jos ne lupaa jotain, että jos sulla on tämä NFT, niin silloin sä pääset tähän klubiin ja sä saat tämmöisiä bonusjuttuja ja kaikkea tämmöisiä. Niin sittenhän se hinta nousee vielä enemmän, että millä ne voi myydä se eteenpäin se NFT, koska se on myös semmoinen niin kuin passi. Nyt se lähtöhinta on varmaan jotain sadoissa tuhansissa niin kuin yhden semmoisen kortin, yhden kuvan. Ja niitä on jotain 10 000. Niin kuin, että noi niin kuin on käsittämättömiä. Mutta noi collectionit on tosi suosittuja kanssa. Ja suuri osa noista just on sillä, että niitä on tuhansia. Ja sitten niistä on niin kuin generoitu jonkun koodin avulla ne eri mahdollisuudet. Mä itsekin tein yhden collectionin. Mä en julkaissut sitä vielä, koska mä vähän niin kuin etin tavallaan vielä sitä, että minkä kautta, koska mä tarvin siihen vähän niin kuin jonkun toisen ihmisen koodausapua, ei siihen generoimiseen, vaan niin kuin semmoiseen nettisivujen pystyttämiseen, minkä kautta voi mintata niitä. Siitä mä en ymmärrä. Mutta mä tein itsekin 1111 15 sekunnin animaatiota, tai niin kuin on neljä erilaista animaatiota, neljä erilaista harvinaisuusryhmää, ja niissä kaikissa soi eri biisi. Mä tein 1111 biisiä, ja ne on kaikki uniikkeja, mutta sitten miten ne harvinaisuusryhmät menee silleen, että on niin kuin se yleisin, jossa on yksi instrumentti, sitten on vähän harvinaisin, jossa on kaksi instrumenttia, kolmas, jossa on kolme tai neljä, ja sitten siinä neljä harvinaisessa ryhmässä on niin koko orkesteri, ja niitä on vain 23 kappaletta. Ja tälleen niin kuin porostettu musiikki-NFT:tä tai tommosia niin kuin collectioneita mä en ole ton tyyppisen mä en nähnyt ollenkaan. Ja. Niin se on mielenkiintoista sitten. Sitten kun se selviää, että mitä kautta mä saan sen julkistettua, niin se on sitten mielenkiintoista seurata, miten se menee, mutta sen näkee sitten. En ole vielä julkistanut tai muuta oikeastaan. Kun tässä mä mietin vaan sitä, että niin kuin miten, että pitäähän se hinnan olla jotain, että sitä vaikka bitcoinilla maksaa, kun se arvo on kuitenkin vielä ihan älytön. Niin, että sitten pitää olla kryptoja niin kuin useampaa sorttia, jos niillä niin kuin pelailee. Että niin kuin jotenkin kiinnostaisi nähdä niin kuin oikeasti, että onko siihen joku appi tai joku, missä sitä seurataan niin kuin tavallaan sitä hinnan kehitystä ja millä kryptoilla tätä nyt sit jengi ylipäätään makselee. Tai, noita maksaa. Noi NFT on yleensä Ethereum-kryptolla. Okay. Ja se hintahan, tai arvohan on nyt heitellyt aika paljon. Mikä sun kysymys on? Lähinnä vaan, että niinku just, että, kyllähän niinku, että, se, just, että mitä, millä sitä maksetaan ja just, että kun et Bitcoinin arvo on niin kova, niin kun se on kuitenkin ehkä tiedetyin niistä kryptoista nykyään. Niin helppohan niitä ostella ja muunnella valuutasta valuuttaa ja sitten, tai euroista, Ethereumia ja sitten niin kuin kyllähän nettisivujen sovelluksen, mistä näkee, että sen arvo tällä hetkellä ja tälleen, mutta niin, että jos sä laitat sun työn myynti yhdellä ETH Ethereumilla, niin se saattaa olla
1500 ja ensi viikolla 4000 euroa. Se, just niin tätä meinasin, kun ne heittelee kuitenkin jonkun se, verran. Niin kuin, niin. Mutta sitäkin hintaa voi vaihella. Mm. Heti vaan kuvakaappaus, kun niin Ethereum on isolla, niin ahaa. No mutta eihän se, siis sehän, pakkohan se on jostain näkyy, että tämä myytiin nyt vaikka 15 Ethereumilla. Mm. Että tota niin. Niin kyllä. Että, niin. Ja sitten niinku, onhan se leimannuttava, että sen arvo oli silloin tämä. Mm. Niin suunnilleen kestää jotenkin holtistua. Muutenhan tuossa olisi niinku semmoinen paikka, että sitä voitaisiin niinku, joko pessä rahaa tai boostata ihan älyttömästi. Tota, noin. Kyllä. Mutta siinä kohtaa, kun Elon Musk lähtee tuohon hommaan, niin sitten me ei halua nähdä, mitä tapahtuu. Se, siis, sehän on semmoinen, että sehän varmaan lähtisi, että kun se tarpeeksi kasvaa isolleen, niin se äijähän tuntuu niinku nauttivaa siitä, että se sekoittaa pörssiä, se sekoittaa kryptoa, se sekoittaa niinku aika pitkälti kaikkea. Vähän muistelisin jotain, että se olisi tehnyt oman NFT joskus vuosi. En epäile hetkeä. Mutta tota, en nyt mene sanomaan. Mut kyllähän toi alkaa olla, että kyllä niinku, vaikka itsekin on ihan kujalla koko aiheesta, niin tavallaan kyllä mä oon käsittänyt, että kyllä tuossa niinku, varsinkin tuolla niin kuin ison maailman meiningissä, niin toi on jo niin kuin tosi pitkällä. Että ja niin kuin tuohon lähtee koko ajan lisää niin kuin niin brändejä mukaan ja niin kuin kiinnostaa, että mikä juttu tämä oikein on, kun kaikki tai niin tulee vaan isommaksi. Isommaksi no, mutta onhan, mun mielestä siis onhan toi loppujen lopuksi, kun olisi niin kuin älynyt aikanaan, että onhan tuonut niin kuin selkeä se seuraava steppi, koska fyysisen taiteen ostaminen, liikuttelu, niin kuin maitten välillä. Kaikki tuommoinenhan on ihan älyttömän vaikeaa, että sehän niin kuin voi viiä tietystä maasta jotain kulttuurihistoriallisesti arvokasta teosta edes pois, vaan se ostat sen, niin se pysyy siinä maassa ja sitten lennät yksityiskoneella katsomaan sitä kerran 10 vuoteen niin ja se on siinä. Niin. Niin kyllähän tuolla tavallaan niin kuin helpotetaan sen taiteen niin kuin kotiuttamista. Kyllä, ja just varsinkin niin kuin mulle tulee mieleen, että siinä vaiheessa, kun tuommoiset kehykset jossain niin kuin näyttää, alkaa tulla halvemmiksi ja sä voit niin kuin, sulla voi olla mökillä yksi ja kotona toinen tyyli ja sä saat niihin vaihtaa vaikka samat niin kuin teokset, mitä sä ostanut. Joku hyvä meemi kultaraameissa siinä takan yläpuolella. Niin, just niin. Miksei? Silleen sulla on niin kuin hullu maailma, mutta niin, hullu sen aika. Sulla on takan päällä aito OG trollface silleen. Niin. No niin. Kellä mulla ei tarvitse. Niin nimenomaan sen, että maksoin tästä 200 miljoonaa. Niin. Silleen, että no niin, joo. Ja lisää koivua pesi. Mutta se on kyllä just, että niinku, tuohon lähdetään niinku niin eri syistä. Että on niinku keräilijöitä tietty, jotka niinku katsoo kotona sitä teosta, että vitsi, tämä koskettaa mua. Tai, niinku, tai sitten on sillä, että mulla on tämä niinku itselleni. Tai sitten ne haluaa niinku näytille laittaa se, että muutkin pääsee ihailemaan sitä. Tai sitten niinku näkee, että okei, sulla on tämä. Tai sitten voi niinku, silleen vaikka, että näkee jonkun artistin niinku teoksen ja näkee, että oi vitsi, tää, niin kun, tässä on niin kun tosi hyvä semmoinen niin kun energia tai semmoinen niin kun, niin kun intentio niin takana. Kyllä. Et, tota, mä haluan niin kun tukea tämän artistin niin näkemystä. Kyllä. Et, tota, että jos mä nyt ostan tämän, niin se samalla tukee sitä ja niin kun, se on vähän niin kuin, että sen se auttaa taas, edesauttaa sitä, että mä alan nähdä maailmassa niin kun enemmän tämmöistä. Kyllä. Et se on niin kun, investoi uuteen parempaan tulevaisuuteen niin kuin maailmalle. Ja sitten niin kuin, että näin mä tällä taideteosta niin kuin katselen, että mä vaan halusin niin kuin tukea. Niin, kyllä. Niin kuin mutta sä pystyt suoraan tukemaan tavallaan artistia, just, koska sitten vaikka miettii just nämä perust, mikä on ollut nyt paljon lööpeissä, nämä vaikka Spotify ja muut, niin tavallaan eihän ne artistien niin kuin tulot tule sieltä. Mutta tavallaan tolleen sä pystyt suoraan. On tullut paljon myös näitä niin kuin Patreon-tyyppisiä niin kuin tavalla ohjelmia ja nettisivuja ja muita, millä pystyy tukemaan, mutta tavallaan, että toihan vielä niin kuin suorempi, koska se artisti voi itse laittaa ne niin kuin myyntiin. Ja kuitenkin vähän sama juttu, kun miettii, että vaikka miten niin kuin vinyylissä, niin sä kuulet sieltä biisistä esimerkiksi, jos kuuntelet jotain sun lempilevyä, niin sä kuulet sieltä juttuja, mitä niin kuin CD-llä ei niin kuin ole edes, koska se on kompressoitu. Niin toihan on vielä se, että sulla on se alkuperäinen tiedosto, mitä ei kompressoitu ollenkaan, niin se on taas niinku ihan, vähän niin kuin kuuntelisit sitä, tiedätkö, oikeata ekaa demoa joltain bändiltä, niin se on niinku, se on niinku siisti maailma. Kyllä. Ja niin kuin just itsekin tuolla periaatteella keräillyt muiden töitä, ja tota,
niin kuin, en mä koskaan ajatella ainakaan, että mä myyn niitä eteenpäin niin. Tai mitä, enkö mä niin kuin, ei mua kiinnosta, jos joku minä katsoo, niin kuin mitä mä oon kerellä, vaan enemmänkin se, että niin kuin jos mä menen joskus sinne katsoisin, että niin kuin, tässä on niin kuin artisti, joita mä oon, joiden visioihin mä niin kuin, niin. Jotenkin uskon tai silleen, ja sitten haluan nähdä enemmän tätä, että on niin kuin vaan, niin kuin sitten voi mennä katsoa, että mitäs niillä on niin. Tälle, niin kuin uusia. Jep. Ja se on myös jotenkin koukuttavaa, kun sä alat keräämään, että, niin kuin, vaikka se on, voi olla aika hintavia. Niin. Niin tota, ei vitsi, tää oli aika niin kuin, hyvä fiilis tuli jotenkin tästä. Että, tota, nähdään myös niiden niin kuin, innostus siitä ja sitten samalla niin kuin, se luo semmoista, että varsinkin kun näkee muut artistit keräilevän muiden artistien töitä, niin sitten ne saa itsekin semmoista, ei vitsi, että tämä on siistiä, että ne alkaa kerellä muiden. Kyllä se levittää myös sellaista hyvää iloa. Todellakin, se on loistavaa. Vaan se niinku keskinäistä kunnioitustakin. Niin, kyllä. Joo, kyllä. Niinku toisen taidetta kohtaan. Mm. Kyllä. Ja toi on myös sitten silleen, että niinku se mahdollistaa myös tosi paljon eri juttuja. Ja nyt mihin mä itse olen törmännyt valokuvaaja Antti Karppisen kautta, tämän niinku AI-generoidut niinku taidemuodot. Joo. Niin tota... Oot sä tehnyt jotain tämän tyyppisiä juttuja? En ole. Olen kokeillut vaan sitä yhtä tota, Nvidia Canvas. Joo. On semmoinen ohjelma, jolla sä voit niinku piirtää vähän niinku paintillä jotain viivoja. Joo. Ja sitten sä voit valita, niinku, että tämä viiva on, niinku, tai sininen viiva on niinku meri. Sitten teet tälleen, siihen tulee meri, semmoinen fotorealistinen niin meri. Just. Ja sitten sä voit ottaa siitä, okei, tämä on puita ja vähän tehdä tälleen. Sitten siihen tulee semmoinen metsä, siihen saariin semmoinen metsä, just. Joka on niin aika fotorealistinen jollain tavalla, niin se on, noi AI-jutut on tosi mielenkiintoisia, että, ja on nähnyt kyllä tosi upeita niin teoksia. Pitäisikin kai joku näkemys kumminkin olla, että mitä lähtee, tai sitten vaan koittelee. Niin. Joo, se on vähän niin kuin yhteistyötä tietokoneen ja ihmisen välillä jotenkin, että se on tosi mielenkiintoista. Ja kun toikin on siisti, eti, ootko Olli törmännyt noihin aikaisemmin, mutta siis käytännössä, vaikka miten niin kuin Antti on tehnyt jonkun verran, niin on siis myös semmoisia alustoja, että sä kirjoitat tekstinä. Joo. Esimerkiksi silleen, että vaaleahyyksinen poika seisoo rannalla, fotorealistinen kuva, värit on vaikka niin kuin surullisia. Joo. Ja niin. Tunnelma on, niin kuin, tai niin kuin siinä on ilta ja siellä on joku lentäviä lintuja. Ja joo, mitä tarkemmin sä niin kuin kuvailet sitä, niin sitten se käytännössä... niin kuin tekoälyllä rakentaa sen kuvan, niin sitten sä pystyt ostamaan sen kanssa niin kuin NFT:nä. Koska se on taas, kun se on joka kerta, vaikka sä laitat sen samaan tekstin siihen, niin sitä tulee kuitenkin niin kuin joka kerta eri. Niin toi on kanssa niin kuin tosi mielenkiintoinen maailma, ja varsinkin tuommoiseen niin kuin konseptointityökaluna, niin varmasti antaa tosi paljon mahdollisuuksia tulevaisuudessa. Ihan varmasti, se on crazy. Joo, se on just, taitaa olla just toi Canvas. Tämä en ole varmaksi sama, mutta kuitenkin mä muistan, kun joskus varmaan 10 vuotta lähemmäs, kun tuosta Canvaksesta tuli 10 vuotta, mutta kuitenkin monta vuotta, kun siitä tuli joku Nvidian video YouTube, missä ne näytti nopeasti, että ei ole totta. Niin nyt se on niinku niin. Omalla koneella silleen, voi kokeilla. Okei, on se totta. nyt sen uskon. Niin. Kyllä. Joo, noin kyllä ne kehittyy tosi nopeasti. Ihan uskomatonta. Kyllä. No kyllä tässä niin omaakin elämäaikaa on nähnyt silleen niin kuin ihan köykäisen kehityksen niin kuin kaiken suhteen se herranen aika. Jep. Ja kyllä niin kuin kaikki tommoset, niin kuin, että toi on mun mielestä hieno myös, miten niin kuin pystyy, tai miten toi tekoäly pystyy auttamaan myös sit, niin kuin vaikka ihmisiä, jotka ei osaa vaikka piirtää ja niin tavallaan, jos sulla on kuitenkin se visio. Niin, että osaat pukea sanoiksi sen. Niin, tavallaan, että sä pystyt kuitenkin toteuttaa sen sun visio. Vähän sama juttu, miten, että jos sä et osaa piirtää ja tavallaan sulla ei ole intressiä, niin kuin, tai että se ei ole sulle semmoinen luonnollinen tapa niin kuin, toteuttaa sun visio, niin esimerkiksi sitten taas niin kuin kamera, niin sä pystyt sen kameran kautta, niin kuin, ulkoisen maailman kautta toteuttaa sitä sun visioa. Niin toi on myös vaan niin kuin yksi työkalu siinä, miten pystyy toteuttaa omia visioita. Toi just, kun... Just kun niin kuin kaikki alkaa niin kehittyä nopeammin vaan, ja niin kuin, melkein vaikea pysyä perässä ja tälleen, niin se on ihan helppo, tai niin kuin tosi
luontevasti jotenkin menee monesti siihen, että no, niin kuin tämä ei, tai niin kuin tämä on ihan huijausta, että eihän tälleen, että niin kuin, niin. Vaikka niin kuin Photoshoppaamisesta oltiin tosi pitkään, monet olivat, että niin kuin, ei, niin kuin, ei näin saa tehdä. Mutta sitten taas, että niin kuin, miksei, niin kuin, se on vaan toinen niin kuin, taide niin kuin, muoto. Ja tälle, että se kuitenkin vaatii jotain susta. Niin. Et nyt kun ajat kehittyy niin nopeasti, niin mieluummin ehkä pitää koittaa niin kuin, ymmärtää, että okei, mikä se niin kuin, juttu tällä hetkellä on, niin muovautua sinne samalla. Kyllä. Päästä irti niistä vanhoista, niin kuin, mihin on juurtunut liikaa. Ja sitten käyttää niitä, mikä nyt on se juttu, ja niin kuin opetella niitä, jos se tuntuu mielenkiintoiselta. Tai sitten voi pysyä lyijykynässä ja niin kuin paperissa, ja se on ihan niin kuin tosi upeata ja arvostettava taito myös. Ja niin kuin, varmaan tulee arvostettava maksi vaan, koska... koska niin kuin, kaikki menee digitaalisesti. Niin. Kyllä. Mut sitten taas tosi mielenkiintoista on just opetella niitä uusia tapoja luoda, ja koska kuitenkin niin kun, siis sehän on ihan niin kun helvetin tylsää, jos sun pitää vaan painaa nappia ja se tekee jonkun. Eihän siinä ole mitään järkeä. Niin. Mutta sitten, niin kun, että ees tehdään niin kun yhteistyötä vaikka tietokoneen kanssa, niin tota, se kuitenkin vaatii sulta jonkinlaista semmoista niin kun luovuuden, luovuudelle avautumista. Kyllä. Niin tota, siis tommoset niin kuin teknologian kehittyminen, AI-jutut ja tommoset, nehän voi vaan niin kuin, just niin kuin sanoin, että niin kuin ihminen kanssa piirtää vaikka, niin auttaa sitä, niin se voi tempasta mukaan niin kuin enemmän ihmisiä ja niin kuin tutustumaan luovuuteen, joka on tosi, tosi tärkeää, niin kuin, koska se avaa meitä ihmisiä niin kuin semmoisella tunteellisemmalla tavalla, kun me päästään jotain niin kuin luomaan ja luomata uutta. Ja varsinkin, jos se tapa on niin kuin, jollain tapaa mielenkiintoinen ja joku AI auttaa sua ja sä niin kuin innostut siitä helposti, niin se innostus jotenkin, että ei vitsi, ja niin kuin haluaa jatkaa ja oppia lisää ja vaan tehdä. Kyllä. Niin, joo, mun mielestä niin kuin, että niin kuin muovautuu asioiden mukana ja niin kuin mieluummin kuin, että niin kuin sanoin, että se on väärin, niin. Koska sitten luo vaan itselle semmoisia estoja. Kyllä. Mutta ei se tietty tarkoita, että tarvii tehdä niitä. Niin. Voi olla vaan, niin kuin, okei, mä pyydän silti. Niin kuin. Ja tuossa on, niin kuin, tuossa on myös, niin kuin, mitä sanoit just, että tavallaan ihminen voi innostua siitä asiasta sitä kautta, että se löytää uuden tavan tehdä sitä. Että tuossakin, kun mitä niin kuin, jos jollekin ihmisille on vaikka opetettu vaikka lapsena sille, että niin kuin, nyt heitän kärjistetyn esimerkin, että niin kuin taideala tai luova ala on semmoista niin kuin puuhastelua, mitä näkee joissain niin kuin, varsinkin semmoisessa niin kuin konservatiivisemmissa ympäristössä enemmän, niin, tota, niin siinäkin voi olla, että tavallaan, että joko et sulle on opetettu, että se niin kuin luovuus on huono asia, tai sitten on opetettu tavallaan sen, että se on niin kuin, että sä et ole hyvä jossain. Tai vaikka, että sä et ole ollut hyvä piirtämään, niin sit sä ajattelet, että tämä koko kuva taide ei ole niin kuin mua varten. Mutta just niin kuin sanoit, että se on kuitenkin, siis voin kokea, että siinä on jopa niin kuin oikeasti terveysvaikutuksia siinä, että sä koet niitä onnistumisen tunteita ja löydät niitä uusia puolia itseestäsi. Ja siis se kuvataidehan on vain yksi osa sitä. Niin. Eihän se ole lähellekään, etenkään tänä päivänä ole kaikkea. Mutta tuli sitten Photoshopista yksi homma mieleen tuossa, koska se, minkä takia se mun mielestä koettiin niin negatiivisena silloin alkuun, oli se, että se niinku muovasi valheellisia niinku tota kauneusihanteita ja muita tällaisia. Sen takia siitä niinku tehtiin sit se, että niinku voihan sillä tehdä paljon muutakin. Mutta se, miksi se oli niinku framilla silloin, oli se, että niinku jonkun uumaa pannaan vähän ohkaisemmaksi ja oikeasti niinku silleen, tota, että sitä niinku mukamassa, että se on ainoastaan sitä, että tehdään jostakin rikkaasta julkiksesta vähän vielä paremman näköinen. Just toi, että niinku just se semmoinen niin kuin valheellinen olo voi tulla helposti just sen ton jutun takia. Ja sitten myös senkin takia, että jos muokkaa vaikka maisema, niin kuin mä teen, mutta sitten väittää, että se on oikea paikka. Joo. Kyllä. Vaikka se, jossain Pariisissa joku vuori. Niin. Hashtag no filter. Niin. Että sittenhän ei toi ole niin kuin oikea, että silloin sä kusatat vaan ihmisiä. Niin, kyllä. Ja itseäsi. Niin. Niin kuin, kyllä.
Et toi on niin kuin, ja toi on mun mielestä niin kuin tärkeä juttu myös niin kuin, tavallaan ihmisten tajuta, mutta myös niin kuin ennen kaikkea itseen tajuta, että tavallaan vaikka miettii niin kuin valokuvaamista, niin siinähän on niin kuin tosi montaa eri niin kuin koulukuntaa ja montaa eri tapaa niin kuin tehdä, että osa on silleen, että ne tekee niin kuin 95% valokuvasta niin kuin paikan päällä ja sitten ne vähän säätää sitä fotarissa. Mutta esimerkiksi sitten taas niin kuin mullakin on silleen, että mä koen, että melkein niin kuin 60% on niin kuin fotaria ja sitä niin kuin edittejä. Vastaavasti sulla taas se niin kuin korostuu vielä, niin se, että se yhdistellään niin kuin, tehdään kompositio. Erimainen kuin niin. Kyllä, niin. Yhdistellään niin kuin kuvia ja tehdään siitä semmoinen niin todella niin kuin monipuolinen kokonaisuus, mikä, mitä tavallaan silleen, mutta ei missään väitetä, että no tämmöinen tämä oli, kun mä niin kuin löysin. Niin. Että tavallaan se on taas niin kuin eri, vaan niin. Eri taidemuoto ja eri tavoite. Niin, enkä mä väitä, että mä oon dokumentaarinen niin. valokuva. Niin, nimenomaan. Et se on just siinä, että niin kuin, ei mikään ole väärin niin. taiteessa. Taide on niin kuin sääntöjen rikkomista, niin. mutta niin kuin, jos valehtelet, niin, jos sä väität jotain, mitä on. Niin, ei ehkä konfliktialue kuvi. Liian monimutkaiseksi tehdä niin, sitä. Kyllä. Että tavallaan tärkeintä on niin kuin pysyä rehellisenä itselle ja muille just ja niin. tehdä vaan sitä, mikä on niin kuin itselle just niin kuin tuntuu hyvältä ja tekee onnelliseksi. Just niin. Ja ehkä myös niin kuin, kokeilla niin kuin rohkeasti vaan uusia juttuja. Mm. Että et tavallaan se, että sä oot tehnyt asian tietyllä tavalla tai kaikki on tehnyt asian tietyllä tavalla, niin se, että sä kokeilet tehdä jotain eri tavalla, niin se voi taas avata niin kuin ihan uusia ovia vaikka mihin suuntaan. Joo. Ja just tota, jos niin kun tulee enemmän noi AI-jutut vaikka ja sä piirrät pari viivaa ja se tekee maiseman siihen, niin tota, niin kuin sellaisille ihmisille, jotka on vaikka 10 vuotta kehittänyt Photoshop-skillsejä, ja että saa tehtyä sen näköisen maisema, niin tota, just se, siinä voi olla helposti tulla sellainen, että nyt oikeasti, että niin kuin, mä oon turhaan tehnyt kaiken, niin. mutta ei. Saa, niin kuin siinä on koko ajan kehittänyt semmoista tietynlaista visioa ja näkemystä ja silmä on harjantunut ja sille luovuudelle avautuminen itsessään on niin kuin juttu, mitä pitää harjoitella. Ja se on niin kuin siinä sun 10 vuoden aikana koko ajan kehittynyt. Kyllä. Niin nyt jos sä otat niin kuin ne uudet, eikö sun tarvitse ottaa niitä uusia työkaluja, mutta esimerkiksi jos otat, niin silti sun, tai vaikka jäisit tekemään sitä samaa, niin silti se sun, sulla aina se oma uniikki, niin kuin toi näkemys ja semmoinen, joka tulee sun kautta, se niin kuin luovuus, että sitä ei voi kopioida kukaan, eikä niin kuin AI voi tietää, miten sä tekisit tämän. Niin. Että sehän, kyllä. Että sulla on, se pitää muistaa, että niin kuin, tai vaikka jos joku kopioi sua, sama juttu, että niin kuin monet niin kuin tekee täysin samanlaisia kuvia kuin mä, sitten mä inspiroin niitä, okei, vähän harmi niille, koska niin. toki ehkä ne oppii siitä niin muokkaamaan, niin. mutta niin kuin no, mutta onhan sekin niin kunnian osoitus on. Sitten on sinun toki. Taidetta kohtaan, että kopioidaan edes. On. Niin. Toki. Mutta niin kuin jotkuthan suuttuu tosi paljon. Mm-hmm. Varsinkin, jos ne alkaa myymään niitä teoksia, niin. jotka on niin kuin ihan samannäköisiä. Mm. Mutta mä ajattelen, että vähän harmi niille, että koska niin kuin, jos ne keskittyisi siihen niin kuin omaan, vähän niin kuin tuntee sen omaan, mitä niin kuin oikeasti haluaisi tehdä. Niin. Tai niin kuin, no mutta jos on niin kuin helpompi kokeilla sen toisen totta työn kautta. Niin. On. Ja sitten se, niin kuin sanoit, niin, että jos se löytyy se oma krafti sitä kautta, niin sehän on pelkästään hyvä. Nimenomaan. Että se ei on semmoinen rip-offi, niin sehän ei ole mistään, kun toisin yrität niin kuin hyötyä ja ime toisen niin kuin tehdystä kyllä työstä. Kyllä niin mäkin tein niin kuin alussa tota, niin kuin koitin vähän niin kuin kopioida tai niin kuin opetella sillä tapaa, että niin kuin toistan niin kuin mukaan niin. kuvan. Se on tosi hyvä niin kuin keino kyllä. oppia lisää. Mutta jos se jää siihen, niin sit, niin kun sä et kehitä sitä omaa visioa. Niin. Ei se ole sinua oikein, silloin. Niin. Mutta tota, se pitää muistaa, että se on kaikissa kyllä. se oma juttu. Kyllä. Ja se pitää vaan niin kuin löytää. Ja, niin. ja kyllähän se, niin kuin, mitä enemmän sä teet erilaisia juttuja, niin se, niin, se antaa pikkuhiljaa antaa se niin kuin vinkkejä siitä, että okei, tämä tuntui kivalta. Niin, nimenomaan. Ja sitten ei pidä jää siihen, että okei,
kun mä postasin tämän, niin, no, niin kuin tästä tykättiin enemmän, niin okei, no ehkä mä sitten teen tämän niin. Tyylistä. Ei, vaan niin kuin se, mikä susta tuntui kivalta kyllä. tehdä, niin sitä kautta löytyy se. Kyllä. Ja toihan vähän sama juttu sitten niin kuin vaikka musiikissa laulamisen kautta, että helpoin tapahan opetella laulamaan eri tekniikoita vaikka. On se, että sä opettelet silleen, että okei sä vedät, niin kuin, yrität kuulostaa Corey Taylorilta tai Marko Hietalalta tai Frank Sinatralta tavallaan, että sä koitat hakea sen niin kuin soundin kautta sen ja sitä kautta sä voit löytää sen sun oman tekniikan, koska sit kun sä pystyt tavallaan imitoimaan ketä vaan, niin sit sä pystyt tekemään mitä vaan. Kyllä. Niin tavallaan sitä kautta sä pystyt sit löytämään sen, mikä se on se sun. Tilaa niin kuin suurenee, missä sä voit leikkiä silleen, mitä sä haluat itse. Kyllä. Mutta joo, päästiin hyvin niin kuin suoraan aiheeseen, kun aloitettiin, mutta voitaisiin tähän väliin käydä myös vähän niin kuin sinusta läpi. Eli kuka on Juuso Hämäläinen? Miten sä niin kuin, oot päässyt tähän tilanteeseen, missä sä oot nyt? Sitä mä välillä niin kuin mietin itsekin, kuka mä oon. Mutta ei mennyt nyt niin syvälle. Eksistentialismi ei ole nyt se juttu. Joo, mä aloitin valokuvaamaan joskus. 14-vuotiaana sain järkkärin järjestelmäkamera ja tykkäsin kuvailla oikeastaan luontoa tosi paljon. Tykkäsin ikuistaa semmoisia hetkiä, mitkä on kivoja. Mm-hmm. Ja olen aina tykännyt luonnosta tosi paljon. Niin sitten kokeilin kaikenlaisia erilaisia niin kuin maisemakuvausta tai makrokuvausta ja salamoiden kuvaamista. Mutta sitten myös muita niin kuin tein pieniä studioita omaan huoneeseen ja kuvasin jotain savua suitsukkeesta ja kokeilin just kaikenlaista erilaista. Vähän niin kuin yrittää löytää sitä, mikä se oma juttu. Ja sit kans kuvan käsittely on ollut alusta alkaen niin kuin isossa osassa. Jotenkin musta tuntuu, että se on sen takia, että jos mä vaikka oon luonnossa, katon jotain hienoa auringonlaskua ja otan kuvan siitä. Sitten mä oon siinä auringonlaskussa ja mietin, että vitsi miten siistiä. Niin kuin. Sitten otan sen kuvan ja sitten mä katon sitä kuvaa, että no ei niin kuin tästä tule. Ei tämä välity oikein. Niin sitten sen kuvan käsittelyn kautta hakenut ehkä sitä, että niin kuin tuo enemmän ulos sitä, mikä musta tuntuu. Miltä se hetki tuntuu musta. Ja sitä mä sitten tein, tai siitä lähtien on tehnyt, että kuvan luontoa ja käsittelen niitä niin kuin ilmaisemaan enemmän sitä, miltä se tuntuu musta. Ja sitten joskus 21-vuotiaana, mitä siitä on, 6-7 vuotta, en muista. 6 vuotta. Niin mä niin kuin aloin miettiä sitä, ja Instagram oli siinä vaiheessa jo, niin kuin, kyllähän mä jaoin niin kuvia kaikki Irkka-lehdessä ennen sitä, ja valokuvausblogissa ja tälleen. Mutta sitten Instagramissa oli jo ollut jonkin aikaa, ja postannut kuvia, ja tuli vaan semmoinen olo, että niin kuin, mä vähän niin kuin jotenkin haluaisin muokata kuvia enemmän, mutta mä en oikein uskalla. Niin. Koska jotenkin, saanko mä muokata? Niin kuin, jos mä, niin kuin, mä huomasin, että okei, mä mietin ihan liikaa. Nyt mä annan itselleni luvan. Mä teen just semmoisen kuvan, kun mä itse haluan. Enkä mä niin kuin mieti, että mistä ihmiset on tykännyt eniten. Koska se oli, mä huomasin, että se on ongelma itselleni. Ja sitten mä tein semmoisen kuvan, mihin mä yhdistelin vähän jotain lumimaisemia Suomesta ja metsää Norjasta ja vuoret Norjasta ja tähdet Suomesta ja Kuopiosta. Ja sitten mä katsoin, että vitsi, nyt tuli semmoinen kuva, mistä mä oikeasti tykkään. Tämä oli, niin kuin, mun piti vähän niin kuin avautua. Tämä tuli ulos ja sitten mä vaan laitoin sit ihan sama, mitä ihmiset miettii, että miten aitotaan tai miten. Ja se niin kuin meni jotenkin viraaliksi. Ihan se kuva kaikki lähti jakaa sitä, koska se oli sen tyylistä kuvaa ei niinku, en mä ollut nähnyt koskaan sen tyylistä kuvaa. Ja siis sen jälkeen mun niinku Instagram kanssa räjähti, mun tuli kuukauden ajan 1000 seuraajaa päivässä.
Ja mä olin miettinyt, mitä, että niin kuin, okei, että näin voi tapahtua, jos niin kuin on aito itselleen. Niin, okei. Jep, se niin kuin rikko tosi ison muurin siitä niin kuin no tuottiinko sua niin kuin kotonta sitten tähän toimeen? Että miten vanhemmat tai niin kuin mitä? No. Kamera nyt selkeästi hankittiin jollakin porukalla vai ostitko itse? Vanhemmat osti ja ne sanoivat, että tota, toivottavasti tämä nyt ei vain jää tähän niin kuin hetkelliseen innostukseen. Joo, juuri tätä. Tota, en nyt voi sanoa, että ei jäänyt. Niin ja sitten siis yläasteellahan tota, opo kysyi multa, mitä mä haluaisin tehdä. Sanoin, että mä haluaisin olla valokuvaaja. Sitten se vaan sanoi, että no ei ehkä kannata. Mä oikein sitten. Okei, mitä? Et joo, että kaikilla nyt kai omat kamerat. Että ei niin kuin, tosi vaikea työllistyä. Okei, okay. Sitten mä menin lukioon ja tapasin Teemu siellä. Ainut hyvä itse. Aina nyt tässähän me ollaan kuitenkin niin, saman pöydän kyllä. Ympärillä vuosia myöhemmin. Ja tota... sen jälkeen edellä mä olin sille, että kyllä mä vaan haluan olla valokuvaaja. Sitten muutin Tampereelle, mä olin työharjoittelussa vuoden yhdessä valokuvaamassa. Ja niin aikoina just niin kun tein ton kuvan. Ja tota, sit mä aloin, niin kun mun tyyli alkoi muuttua ihan eri, tai niin kun paljon erilaisemmaksi. Et niin kun mä aloin paljon vapaammin tekemään mun kuvia ja tälleen. Ja se alkoi just olla enemmän semmoista niin kun, no just digitaalista taidetta, millä nimellä sitä nyt sanoisi, fine art tai jotain. Ja sitä se oli sitten niin kuin siitä lähtien. Ja tota, sitten ehkä jossain vaiheessa alkoi niin kuin miettiä, että onko tämä nyt se juttu, mitä mä teen. Niin kuin, että meneekö tämä tästä eteenpäin vai niin kuin mitä ihmettä, että mitä nyt? niin kuin, että en mä halua tavallaan jäädä tähän, mutta mikä se on niin kuin seuraava juttu. Ja mietin hirveästi ja niin kuin, tota, alkoi niin kuin kyllästyttää kanssa tehdä niin kuin samalla tyylillä niitä kuvia. Ja, että se on vaan se ainut juttu tavallaan, mitä tekee. Ja sitten mä olin niin kuin pitkään miettinyt luovuutta ja kaikkea niin kuin luovuusblokkeja ja kaikkea, että mistä ne johtuu ja mitä ihmettä. Ja, no sitten mä luin semmoista kirjaa tota, The Artist's Way, joka on niin kuin periaatteessa oikeastaan kaikille ihmisille, jotka haluaa löytää jotain uutta elämästään, mutta myös niin kuin artisteille, joilla on blokki. Ja siinä oli hyvä semmoinen niin kuin harjoitus, että joka päivä kirjoittaa 3 sivua vihkoon niin kuin vaan ajatuksia ilman mitään, niin kuin, ihan sama mitä ajatuksia niin. Tulee, niin vaan niin kuin siihen vaan heität kaikki ajatukset. Ja se on vähän niin kuin konkreettinen tapa meditoida, että sä saat niin kuin sun ajatukset suoraan tuohon ja sä näet, niin kuin, että ne on tossa ja sitten niin kuin, vähän niin kuin pääset ne ulos. Kyllä. Ja tota, no sitten mä olin vaan porukoilla ja kirjoittelin vaan mun ajatuksia yksi aamu siinä. Tota, ja sitten niin tuli semmoinen, että tota, olisipa kiva, mä olin varmaan just kattonut jonkun La La Landin tai jotain, missä joku jatspianista soitti, että mä vähän siistiä. Sitten mä seuraavan päivänä kirjoittelin siihen, että tota, olisipa niin kuin hienoa osata soittaa pianoa. Olen aina halunnut osata soittaa pianoa. Sitten mä niin kuin näen ne ajatukset siinä, että no mikä mua estää soittamasta pianoa tai opettelemasta. Sitten mä katson, niin kuin, ei mikään muu kuin nämä mun ajatukset. Että niin. Niin kuin, oma ennakkoluulo. Niin, että niin kuin, saattaa tulla vähän jotain, että no liian myöhäistä, en kerkeä enää tai en mä jaksa tai jotain. Niin kuin, mikä mua oikeasti estää? Sitten niin kuin tuli semmoinen hiljainen hetki päässä, että ei niin kuin oikeasti ei yhtään mikään muu kuin nämä mun omat ajatukset. Niin, tämmöinen blokki on ollut vaan, että okei. Okay. Sitten se niin kuin hävisi se blokki ja sitten, okay, sitten porukoilla varastossa on vanhat kosketin soittimet. Sitten mä hain ne ja opettelin niin kuin, 4 tuntia joka päivä niin kuin 5 viikon ajan. Ja kyllähän niin kuin välillä tuli ajatuksia, että mitä ihmettä mä oikein teen, niin kuin, miksi en mä jaksa, en mä opi, tämä on vaikeaa. Sitten niin kuin muistaa vähän niin kuin sen, mitä mä näin silloin, niin kuin, että ottaa ne ajatukset vähän niin kuin ulos. Näkee, että ne on vaan nämä ajatukset. Niin. Tässä voi vaan, niin kuin, jos vaan jatkaa, niin sitähän voi niin kuin vaan jatkaa. Tähän tässä mikään oikeasti estä mua. Kyllä. Jos mä haluan oppia oikeasti, niin en tässä niin kuin mikään estä. Siitä niin kuin, no,
alkoi niin kuin piano. Olihan mä kitaraa soittanut 11-vuotiaasta asti, mutta sekin oli vähän niin kuin tauolla siinä. Mutta niin piano innostus alkoi siitä. Ja en mä niin kuin miettinyt siinä sen kummempaa, että niin kuin, tää tulee viemään johonkin tai tästä tulee mitään hyötyä. Että olisi vaan kiva joskus, jos näkee piano jossain vaikka jossain metroasemalla tai jotain, niin mennä soittelemaan vähän, jos osaisi. Niin sitten mä opettelin ja sitten siitä puoli vuotta myöhemmin mä mietin, että hei, tämän kosketin soittimähän saa kiinni niin kuin iPadiin. Ja iPadista mä voin ladata jotain niin kuin, tai ottaa vaikka ton, mikä tää on, tää Garage Music. GarageBand. Sieltä saa eri instrumentteja, niin kuin voisikohan tässä niin kuin sit säveltää, että niin kuin, miten säveltäminen toimii, ja sille, niin kuin, eikö se toimi vaan silleen, että ottaa eri instrumentteja, niin kuin, vähän jotain sointukertoja, että okei, okay. Sitten mä aloin kuuntele paljon kaikkea niin kuin, tarkemmin, olen kuunnellut jo siihen mennessä paljon niin kuin, kaikkea leffamusiikkia ja semmoisia, mutta alkoi niin kuin, tarkemmin miettiä, että miten nämä on rakennettu ja tälleen, ja sitten kokeilin niin kuin, niin kuin just jollain iPadilla, että vähän tämä on hauskaa, että niin kuin, okei. Okay. Sitten mä tein jonkun mun ekan niin kuin sävellyksen tolleen yhtenä päivänä, ja sitten laitoin se vaan taustalle johonkin storyin, mitä mä tein. Sitten alkoi ihmiset kysellä, että mikä biisi tämä on. Sitten mä, ei tämä ole mikään oikea biisi, niin kuin, tämä on vaan tämmöinen, minkä mä kokeilin tähän. Okei, okay. Mistä tämän voi ostaa? Sitten, ei voi ostaa. Okay. Minulta miljoonalla. Niin, et, se on NFT. Mutta sitten mietin, että okei, okay, niin jotkut oikeasti tykkää kuunnella tämän tyyppistä. Niin, kun, niin paljon, että ne on valmiita maksaa rahaa. Niin, että niin kun, tämä on vaan mun jotain kokeilla. Että niin. Mä, niin, kun, edes, niin, kun, niin, että tämä on vaan tämmöistä. Että, no sit mä niin kuin väsäsin jo jotain biisejä, laitoin vaan Spotifyhin sen ja tälleen. Niin kuin, en mä sitä silleen miettinyt koskaan, että se niin kuin, tai niin kuin lähtisi mitenkään niin. Isosti. Enkä mä niin kuin panostanut siihen sillä tavalla, että se on vaan niin kuin tosi ollut semmoinen huvikseen. Niin. Ja, joka on niin kuin hyvä, että se pysyy semmoisena niin kuin huvikseen juttuna, koska silloin se tulee vaan niin kuin sydämestä ja mä teen sen niin kuin just semmoiseksi kuin mä haluan ja otan just aikaa siihen. Ja niin kuin sillä. Ja on niin kuin ihmiset niin kuin on ihmisiä jotka tykkää niistä ja niin kuin ihmisiä jotka kokee sen jotenkin tosi rauhoittavana ja parantavana tai jotain, tykkää käyttää taustalla jossain työskennellessä tai meditoidessa tai nukkuessa tai jotain, niin, joka on mulle ihan niin kuin sika siitä, että vähän niin kuin vau, että upeata, että niin kuin tälle ja no sitten sen jälkeen, tästä on nyt, kun mä aloin säveltää, niin, tai niin kuin piano, sen, silloin kun opettelin sen pianon, niin siitä on nyt 3 vuotta. Ja nyt vuosi sitten mulle tuli vähän samalla tapaa niin kuin 3D-animointia tällä. Mä olin miettinyt, mä olin puhelimessa yhden kaverin kanssa ja se mainitsi jotain 3D:stä. Ja sitten mä, että 3D, niin kuin, jotenkin se tuli vaan silleen, että ai niin 3D. Et mä oon joskus kauan sitten miettinyt, että et vähän olisi siisti osata, mutta se on, mä tiedän, että se on tosi vaikeaa. Sitten mä muistin ne ajatukset. Ne on vaan ajatuksia. Ja sitten mä aloin miettiä niitä kaikkea, niin kuin, että mitä mä voisin tehdä, jos mä osaisin käyttää 3D:tä. Ja laitoin kaikki niin kuin, blokkiajatukset vaan sivuun. Ja sitten mä, nyt mä aloin opettelemaan. Latasin Blenderin, se on ilmanen 3D-ohjelma. Ihan sairaan hyvä ohjelma, mä en ymmärrä, miten se on ilmanen. Sitten vaan YouTubesta 10 tuntia päivässä tutoriaaleja ja kyllähän siinä niinku oppii, jos vaan niinku kärsivällisesti opettelet. Ja varsinkin jos on joku visio, että niinku mitä on mahdollista tehdä, jos opit oikeasti. Kyllä. Ja niinku, se on vaikea juttu kyllä, mitä mä oon koskaan opetellut, mutta oppiminen on semmoinen jännä juttu, että jos siihen niinku, jos oikeasti haluaa oppia ja ottaa ne ajatukset tähän sivuun, niin sitä oppii yllättävän nopeasti, nopeammin kuin mitä luulisi. Kyllä. Ja nyt sitten, mitä mä nyt teen, on just niitä, niin kuin tässä ihan alussa puhuin, että mä oon tehnyt 3 uutta animaatiota. Niin mitä ne mun animaatiot, miltä ne näyttää, on semmoisia, että niissä yhdistyy koko tämän niin kuin 16 vuoden, ei kun, miten vanha, anyway,
niin kuin kaikki mun taidot tältä, niin. Kun, niin kuin, että siinä yhdistyy, niin kuin, mä käytän taustalla mun valokuvia, niin kuin, niin kuin taivas saattaa olla tai vuori, ja eli siinä niin kuin mun valokuvausta, kuvan käsittelyä, sitten 3D, niin kuin animoituja, se koko homma, mikä se on. Ja sitten mä teen vielä niin kuin, tota, musiikit päälle ja käsittelen video käsittelyohjelmalla muokkaan niitä ja sitten mikillä monesti äänittelen jossain metässä jotain lintojen ääniä tai rapinaa ja sitten käytän niitä ääniä niissä. Ja, et ne on tämmöisiä niin kuin kokonaisuuksia, missä tota, yhdistyy kaikki mun se osaaminen ja en mä niin kuin olisi missään vaiheessa miettinyt semmoista, okei nyt niin kuin, vaikka joskus 5 vuotta sitten, että okei, et, niin että että tota, silloin vaikka kun mä mietin, että vitsi kun en mä jaksa tehdä samaa näitä kuvia vaan, että tota, tämmönen blokki on, että mitä hän tässä nyt tekisi, niin ei niin kuin voi tulla mistä tämmönen, että okei, mä olen tekemään 3D, niin kuin opettelen 3D-animointia, ja sitten mä opettelen kanssa soittaa pianoa ja säveltämään, ja sitten mä olen tehnyt, että niin kuin, ei se vaan mene silleen, niin kuin, että se on hassua välillä kysytään, että missä sä näet itse 5 vuoden päästä, niin kuin, mä tiedän, missä mä näen itteni huomenna. Niin, niin tota, koska ne tulee jotenkin niin silleen, että just tommonen niinku avautuminen, missä mä niinku katoin mun ajatuksia, ja ne niinku vei mut semmoiseen suuntaan, niinku, mihin mä luonnollisesti haluaisin olla. Enkä mä niinku, jos mä oon täynnä ajatuksia, niin en mä tiedä, missä mä haluan luonnollisesti olla, tai niinku, mihin mua niinku vedetään vähän niinku. Niin just tommonen avautuminen on, ja just semmonen niin kuin, vähän niin kuin itsensä kuunteleminen sille intuitiivisemmin ja sille, vähän niin kuin yllättäen spontaanisti vetää eri suuntia ja niin kuin yhtäkkiä niin kuin nyt kaikki nämä yhdistyy. Ja tota, niin kuin mä myyn näitä teoksia. Ja se on niin kuin tosi upeaa, koska se mahdollistaa mulle just sen, että mä saan niinku aikaa keskittyä just siihen, niinku, just siihen mitä, minkälaista on kivaa tehdä. Kyllä. Eikä niinku tarvii kellekään asiakkaalle tehdä. Tai, niin. Tai niinku, että siinä on se vapaus, mä teen just semmoista. Ja niinku, toki se on myös tuonut semmoista niinku luottavuutta vähän niinku siihen, että mun ei tarvitse tietää niinku, liian pitkälle, mitä mä tuun tekemään, että se tuntuu oikeasti siltä, että musta on jo niin kuin, sisällä se joku tavallaan, että niin kuin, mä tiedän vähän, niin kuin, että minne mun pitää mennä, mitä mun pitää tehdä, mutta tota, monesti se on silleen, että sen tietää vasta niin kuin, sillä hetkellä, kun se niin kuin, niin kuin teko pitää tehdä. Yep. Ja joskus saattaa olla silleen, että okei, mä en tiedä, miksi mä teen tälleen, mutta musta on, niin, tosi vahva tunne. On kuitenkin johdatus. Just niin. Kyllä, luottaa siihen intuitioon. Niin, että se on tullut, se intuitio on tullut tosi vahvemmaksi, tosi paljon vahvemmaksi, että mun niin kuin päivät ja kaikki, mitä mä toimin, on tosi intuitiivista ja niin kuin vapaata ja semmoista. Mä katson vaan, että mitäs nyt niin kuin on. Ellei sitten ole jotain, niin kuin, mihin pitää mennä, niin sitten vähän niin kuin suunnitella, miten mä tuonne menen, mutta niin kun mun päivät on semmoista, että mä herään ja sitten katsoin, että mikä fiilis mulla, että haluanko mä tänään tehdä musiikkia vai muokata kuvia vai ja haluanko mä vaan istua metässä vai. Niin. Et, siis just tälleen. Et, ja niin kuin se niin kuin vapaus ja rentous, minkä se on niin kuin tuonut, kyllä, on niin kuin, että en mä niin kuin en mä tarvii mitään, niin kuin, koska tässä on se, niin kuin, kaikki on jo niin kuin hyvin. Niin, kuin, semmoinen tietytyyppinen niin kuin henkinen syvä huokaus. Kyllä, just, sitten, kyllä. Niin kuin, just semmoinen. Ja just on toi, hyvä. Just semmoinen. Ja just toi, mitä puhuttiin, tai mitä ollaan puhuttu aikaisemmin, että tavallaan kun sä lähdet tekemään jotain, varsinkin niin kuin luovaa, Niin tavallaan siinä pitää, ihan sama onko se sitten YouTubea vai valokuvaamista vai musiikkia, niin tavallaan kun se pitää ottaa se siitä näkökulmasta se aloittaminen jo, että sä teet sitä siksi, että se on niinku kivaa niin. ja se tekee sut niinku onnelliseksi. Et just yleinen esimerkki sitä kautta, että jos sulla olisi niin paljon rahaa, että sä voisit
sun ei tarvitsisi tehdä mitään, niin mitä sä tekisit? Niin tavallaan, sitten jos miettii silleen, että no en mä nyt valokuvaisi siinä vaiheessa. Sitten silleen, että ehkä sun ei kannata valokuvata. sit, niin kuin, tai sitten totta kai sä voit valokuvata, mutta tavallaan kannattaa miettiä, että onko se sitten se, mitä sä oikeasti haluat tehdä. Että tavallaan, että jos miettii tälleen, että vaikka tämä podcastikin, niin tavallaan, että kun tämä podcasti, kun tästä ei tule rahaa, mutta tavallaan me tehdään tätä siksi, että tämä on kivaa, tässä pääsee tapaamaan kivoja ihmisiä, saa uusia näkökulmia, ja tämä kehittää myös sitten joka kerta, kun tekee jotain eri tavalla. Niin tavallaan ei ikinä pidä lähteä niin kuin sitä kautta, että silleen, joo, mä haluan menestyä, tai mä haluan, että tästä tulee hirveästi rahaa. Silleen, että koska niin kuin, just sekin, mitä sanoit sitten siitä, että rupesi tekemään niin kuin valokuvaamista silleen, kun mitä se tuntuu niin kuin oikealta ja tuntuu niin kuin itsestään hyvältä. Ja sitten se niin kuin lähtee tavallaan, se tulee mukana jossain vaiheessa. Joo, koska se sun aitous näkyy sun työssä. Niin, kyllä, ja se katsoo ja sen näkee. Niin. Ne aistii sen ja ne arvostaa sitä. Näin mä ainakin itse koen. Niin. Just niin kuin, jos sä aloitat sen silleen, että okei, mä haluan menestyä, niin mä aloitan tämän. Miksi sä haluat menestyä? Tai niin kuin, mitä, niin kuin, ja vastaus on totta kai se, että niin kuin mulla on hyvä olo tai jotain. Mutta jos sä teet jo nyt just sitä, mistä sä tykkäät tehdä, niin mitä on kivaa tehdä, niin eikö se niin kuin toivottavasti on hyvä olo. Niin, kyllä. Pitää olla hyvä olo silloin, kun tekee sitä, mistä Että kun monesti ihan tavallaan sitten, kun miten ihminen määrittää just sen menestyksen, niin sehän tavallaan loppujen lopuksi vaan sitä niin kuin ulkoisten validiteetin niin kuin saamista. Että tavallaan silleen, että joku tyyppi, tai sut kutsutaan ainakin hienoihin juhliin, tai niin kuin, sä hengaat niin kuin menestyneiden tyyppien kanssa, niin, mutta tavallaan kun sitten loppujen lopuksi, niin miksi sillä on mitään väliä? Ja sitten sekin on siinä vaan se uskomus, että no sitten mulle tulee sellainen olo, että niin kuin, mut hyväksytään, joka taas on niin kuin se, että mulla on hyvä olo. Niin. Sitten on aina siihen, että kaikki vaan haluaa olla niin kuin onnellisia ja että on se täyttymys. Niin, mutta kun se on loppujen lopuksi helpompi saavuttaa, tavallaan ei sun tarvitse mennä sinne huipulle, vaan tajutaksesi, että sähän oot onnellinen. Niin. Vaan tavallaan, että kun lähtee tekemään niitä asioita, mitkä tekee itsensä onnellisen. Ja tavallaan sitten sitä kauttahan se tulee se, että niin kuin autenttiset ihmiset vetää puoleensa ihmisiä. Ja tavallaan silloin ihmiset niin kuin lähtee vaikka seuraa sua. Ja tavallaan sehän on hauskaa, että vaikkakin sullakin on niin kuin hurjat määrät niin kuin Instagramissa seuraajia, niin silti tavallaan se, että kun se lakkaa menettämästä merkityksessä. Se on vaan niin kuin tavallaan, että on, juttelin kerran esimerkiksi yhden näyttelijän kanssa Jenkeissä siitä, että tavallaan hänelläkin on niin kuin 4,2 miljoonaa seuraajaa. Mutta sitten tavallaan, kun me aloitettiin se keskustelu, mä tiesin vaan, että okei, hän on tehnyt jotain näyttelyhommia. Mutta sitten tavallaan, kun me juteltiin näin, niin ajattelin, että no, hän on varmaan näytellyt jossain lyhyitä elokuvissa tai jotain. Sitten on silti, että okei, että hän on niin kuin Bollywoodissa näyttelijä, 4,2 miljoonaa seuraajaa. Mutta tavallaan hänkin sanoi, että kun ei sillä ole mitään merkitystä. Niin. Että tavallaan, kun sä saat tehdä työksessä sitä, mitä sä rakastat, niin totta kai, että sä niin kun oot tosi kiitollinen siitä, että niin moni ihminen tykkää siitä, mitä sä teet, mutta ei sillä ole niin kun itseisarvona mitään merkitystä. Ja tavallaan sen takia pitääkin niin kun vaan tehdä ja niin kun kehittää itteensä ja keskittyä olemaan niin kun onnellinen siinä hetkessä, koska kaikki muu tulee. Niin kun... Kyllä mulla on tosi kova niin kun tunne siitä, että kun me mennään aina siihen suuntaan, mikä niin kun meille tuntuu just... hyvältä tehdä, vaikka siitä ei saisi rahaa tai jotain. Että niin kuin tehdä edes silloin, kun pystyy. Kyllä. Niin se jotenkin järjestelee asiat vaan, koska siis, niin kuin todellisuus on mysteeri. Niin. Mutta se menee silleen, että se jotenkin alkaa järjestellä asioita siihen suuntaan, että pystyy enemmän tehdä sellaisia asioita, mistä nauttii. Kyllä. Ja välillä tulee sellaisia haasteita, niin kuin mikki ei toimi tai äänittänyt turhaan. Mutta no on vähän niin kuin semmoisia testejä, että okei, haluatko oikeasti? Niin kuin, kyllä. Onko tämä oikeasti se, mitä haluat tehdä? Mutta sitten kun jatkaa, niin en mä tiedä, se ilo vaan kasvaa siinä. Kyllä. Onnellisuus siitä, mitä tekee. Ei mekään ehkä tehdä sitä tai niinku asioita siksi, että tästä tulisi vuoden podcast joskus. Mitä väliä sillä on, kun saadaan hänen kaltaisia ihmisiä tavata, saadaan jutella tässä, saadaan uutta tietoa just ja kaikki kokemuksia. Tämähän on niinku meidän taidetta tavallaan, mutta tämä on niinku auttavaa. Tai niinku, kyllä. Et, ja... niinku,
ihmisiä varten. Kyllä. Tällä on niinku itseisarvo siinä. Kyllä. Just ja sehän on niinku kans niinku, mitenkä mä koen, että ei niinku vastoinkäymiset ole niinku epäonnistumisia koskaan, vaan koska sä oot aina oppia niistä. Kyllä mäkin voin heittää hyvän esimerkin tästä. Kuvattiin tosiaan 25 podcastia ennen kuin aloitettiin loppujen lopuksi. Sitten kaikki meni pilalle. Niin sitten miettiin, että okei, no nyt me ollaan ainakin kuvattu 25 podcastia, me tiedetään, miten tehdään podcast. Ja sitten voin väittää, että se ihan ensimmäinen, mikä tehtiin, ja se ensimmäinen, mikä julkaistiin, niin siinä ihan jo kameran edessä olemisessa on aika iso ero. Nytkin ihmiset on katsonut mun oikeita korvaa, jos joku aika. Mutta tavallaan niinku, siinäkin pitää niinku tunnistaa se, että et tavallaan on joskus jopa, niinku, varsinkin tämmössä, missä pitää esiintyä, niin se voi olla paras jopa, että sä kuvaat oikeasti tietoisesti monta kertaa sen ekan jakson, ihan vaan, että sä kehityt ja opit, miten se niin kuin ollaan siinä. Ja ei siinäkään, niin kuin YouTuben isoimmat tyypit, mitkä aina kun niitä kysytään, että miten pitäisi aloittaa, niin rupeat vaan tekemään. Koska niin kuin kaikki, ketkä on aloittanut, niin ne 5 vuoden päästä katsoo silleen niitä ekoja videoita sille oi. Mutta tavallaan kun se kuuluu siihen. Kyllä, jos se on kehittymistä ja se on hieno nähdä, niin että se kehitys tapahtuu. Kyllä, niin on. Se vielä tuli mieleen tuosta, että niin kun me tehdään asioita, mistä me nautitaan, niin me ollaan onnellisempia. Niin. Ja mitä onnelliset ihmiset, niin kuin, miten ne toimii, no niin ne tekee kaiken niin kuin paljon paremmin, koska ne on selkeämpiä, näkee asiat selvemmin. Niin. Jos olet masentunut, niin sä teet kaiken niin kuin semmoisessa sumussa. Niin. Mutta jos sä oot just niin kuin, tehnyt jotain, missä oikeasti nautit, ja sitten sä menet takaisin johonkin asiaan, mikä oli niin kuin vähän aikaa kuin ongelma. Ja sitten olet, tähän vaan tehdään näin. Mutta se oikeasti. Kyllä. Niin kuin... Tästä tuli yksi tosi tärkeä asia, mikä niin kuin, ollaan puhuttu paljon just mentoroinnista. Ollaan puhuttu, että rupeat tekemään muuta. Mutta se, että henkinen blokki on yleensä varmasti suurin syy, miksi ihminen ei jotain tee. Et ei pääse yli siitä, kokee, että ei riitä, tai sitten, että jotenkin ei... Niin kuin, mitäs jos se ei onnistukaan? Niin. Senhän ei just pidäkään heti onnistua, just niin. Että se opettaa. Just niin. Kyllä. Ja enitenhän niin kuin, ja kun se pitää ottaa just se oppimisen kannalta, että ei se ole se onnistuminen ja se, mikä se lopputulos on. Ei se ole se pointti, vaan tavallaan kaikissa tekemissä se on vähän niin kuin klisee, että niin kuin polku on tärkeämpi kuin se määränpää. Mutta tavallaan se, että se oppiminen se on se niin kuin juttu, miksi sitä tehdään. Koska jos sä niin kuin... Et vaikka sä tulisit miten hyväksi jossain asiassa, niin jos sä et aseta itseäsi epämukavuusalueella ja etin niitä haasteita, niin sehän käy tyylsäksi. Niin, prosessi opettaa. Niin. Siis mieti, jos joku juttu, mitä sä tykkää tosi paljon tehdä, vaikka noita omia musaprojekteja tai jotain, niin mieti, jos sulla olisi vain nappi ja sitten se on tehty. Kaikki videot kuvaa, että niin kuin tyylsä. Ja vaikka sä oppisit niin kuin samalla aikaa niin kuin kaiken, niin. Niin kuin, mutta sulla ei sitä niin kuin kokemusta jotenkin. Niin. Siitä, niin. Kuin. Niin. Et sä niin kuin, tavallaan, ei se tee sua yhtään sen niin kuin onnellisemmaksi. Ja tässä mä juttelin jonkun kanssa just siitä, että kun sanotaan, että sä haluat vaikka uuden auton, niin se uusi autohan on siisteimmillään silloin, kun sä oot menossa sinne kauppaan. Heti kun sä ostat sen auton, niin ei se ole enää niin siisti. Niin. Että tavallaan se haluaminen ja se niin kuin sen tavoittelu, se on se niin kuin siistein juttu. Sama juttu kuin silleen, että okei, sä haluat niin kuin opetella soittaa kitaraa, sit sä treenaat 2 vuotta jotain tiettyä biisiä, ja sit sä pystyt soittaa sen, ja sit sä oot silleen, no mä pystyn soittamaan tämän biisiä. Ei mua enää kiinnosta. Tavallaan, että sit kun sä oot onnistunut siinä, niin sit se on vähän niin kuin, sit sun pitää alkaa ottaa silleen, että okei, otetaan toi. Joku pitää drive säilyttää, kyllä. Niin se, että niin kuin on jotain, johon kohti mennään. Kyllä. Ja se on nimenomaan tärkeää, että sulla pitää olla jotain kohti mennä, koska muuten sä et mene mitään kohti. Että niin, sä seisot paikallaan tai sä pyörit ympyrää, mutta jos sulla on suunta, niin sä voit mennä edes jotain kohti. Mutta aina pitää olla tavoitteet, ja sen takia on tärkeää olla niinku pitkän tähtäimen tavoitteet ja lyhyen tähtäimen tavoitteet, että sä niinku saat kuitenkin, että sä tiedät minne sä oot menossa suunnilleen, mutta että sä saat myös niitä onnistumisen tunteita välillä. Koska jos on silleen, että kyllä se sitten 10 vuoden päästä palkitsee, kun sä pääset, niin ei se... Ihminen tarvii kuitenkin niitä onnistumisiakin, mutta ne voi olla hyvin pieniä juttuja. Kyllä. Tämä on just sitä, kun itsekin kipuilin tavallaan sen niin kuin päivätyön ja tämän niin kuin luovan alan niin kuin hommiin, koska mulla ei nyt aika riitä, niin kuin esimerkiksi just näyttelijähommiin ei lähellekään niin paljon kuin haluaisin, mutta toisaalta niin kun se tuntuu se päivätyö vielä mielekkäälle, niin. Niin
kyllä mä nyt sitä teen vielä sen verran, että katsotaan nyt, koska tätä kuitenkin tehdään tässä sivussa. Mä tykkään tästä ja sitten se antaa kuitenkin mahdollisuuden tehdä niitä näyttelijän töitäkin esimerkiksi vielä kyllä. Tässä näin. Ja kun nämäkin on myös sitten silleen, että kun näitäkin pystyy, tai se ajankäyttö on myös niin kuin tärkeä ajanhallinta, että tavallaan nytkin, että me tänään kuvataan 3 jaksoa, niin sitten taas niin kuin, että Olli ei tarvitse niin kuin joka toinen päivä käydä täällä silleen, että meillä on niin kuin monen viikon jaksot valmiina. Mm. Että se on niin kuin kans niin kuin, että jos sulla on vaikka niin kuin yksi päivä viikossa tai yksi ilta viikossa aikaa tehdä vaikka musiikkia, niin käytä se sitten silleen, että pistä puhelin kiinni ja niin kuin keskity vaan siihen, koska sitten et sä saa muuten mitään aikaiseksi, jos sä niin kuin koko ajan härväät jotain muuta. Kyllä, just toi niin kuin puhelimen laittaminen pois, niin kuin, se on niin iso oikeasti niin kuin juttu, että se ihan pelottaa, varsinkin silloin, kun se näkee niin kuin itsessä, kun on luullut, että ei tämä nyt ole niin iso. Sitten kun katsoo vaikka, että paljon sitä on käyttänyt niin kuin niistä tiedoista tai... Tai sitten jos laittaa sen pois, että miten nopeasti se yrittää niin kuin etsiä. Tai sitten silleen, että jos oikeasti viettää vaikka viikon ilman somea. Ja sen jälkeen, kun menee, avaa Instagramin ja alkaa selaamaan, niin yhtäkkiä niin kuin huomaa, miten se niin kuin ajatusprosessi käynnistyy niin ylimääräisesti, että okei, toi on tuolla, mitähän toi tekee. Niin kuin missä, niin kuin, se on niin kuin, yhtäkkiä sen kuulee niin voimakkaasti. Kun se käynnistyy siinä, että sille apua, että niin alkaa se leviää oikein kehoon sille, että niin kuin pois. Niin sitten kun me ei tiedä, että toi tapahtuu koko ajan, jos me ei niin niin. tietoisia siitä, ja niin kuin suuri osa ei ole. Ja siihen turtuu. Niin. Ja sitten niin kuin, teknologia ei ole paha, mutta se just, miten me käytetään sitä, niin se, niin kuin, se on se kaikki siinä. Tavallaan se, että tuleeko siitä haittaa vai hyötyä, niin se on sen pohjalta. Niin, ja sitten jos kaikki niin kuin, monet niin kuin somet on rakennettu sille, että jää mahdollisimman pahasti koukkuun siihen. Niin, totta kai. Niin sitten, niin kuin nykyään ihmisillä, kun on niin tottuneita noihin juttuihin, niin niillä on niin lyhyt sitten se niin kuin keskittymiskyky. Niin. Että miten kauan voi keskittyä johonkin juttuun ennen kuin, tai keskittyä olemaan vaan ennen kuin pitää tapahtua jotain. Joo. Niin sitten jos ne alkaa yrittää opetella jotain, niin jos ne ei heti onnistu siinä, niin se on niinku ihan yhtä helvettiä niille. Se niinku maltti riitä. Niin sä tavallaan opetat itse siihen nopeeseen dopamiiniin, niin. Että se on tavallaan ainut tapa kokea onnistumisen. Just niin, tunteita. Ja siihen, että niinku ajatukset pyörii mahdollisimman kovaa. Niitä on mahdollisimman vaikea niin kuin saa kiinni, niin rahoittamaan tai saa kiinni. Niistä. Niin. Muistatko muuten Teemu, mitä sanoin tässä just, kun, että nyt on ollut ihan älyttömän kiire, ollut kaikkea, niin muistatko mitä sanoin siitä puhelimesta, kun, että mä sanoin, että mä pidän tässä keväällä lomaa. Mä sanoin, että mä pidän 2 viikkoa sitten puhelin kiinni. Niin, niin kuin, en aio olla tavattavissa, että mun on pakko mennä johonkin, lukea kirjaa, istua hissukseen. Siis, niin kuin, se tekee niin hyvä. Niin, ja siis just, että ihan... vastakohta sille, mitä tämä nyt on ollut, kun mä oon juossut pää 3. jalkana useammassa maassa ja kaupungissa, niin kuin, eihän tässä ole mitään järkeä. Mutta siis tämä kuitenkin kruunaa sen sitten aina, että loppujen lopuksi istutaan porukalla tässä ja vaihdetaan ajatuksia. Tämä niin jotenkin nollaa sitten sen kiireen edes hetkeksi, vaikkakin tänne tuleminenkin aina on osa sitä. Niin. Ei, mutta se on edelleen, sehän on se prosessi ja polku kohti sitä päämäärää, missä halutaan olla. Kyllä. Eikö niin? Ja toihan on, niinku, toihan on myös silleen niinku hauska juttu, että kun miettii vaikka sit niinku meditointia. Että siinäkin on niinku se, että kun ihmiset on silleen, että okei, no et kokeillaan sinne tätä meditointia, kun kaikki sanoo, että se on hyvä juttu. Sitten sä otat 10 minuuttia aikaa siihen, sitten sä et rauhoitu, koska sä oot just salannut somea ja juonut jonkun energiajuoman. Ja sitten sä oot silleen, no kun ajatukset vilistää. Niin se on se juttu siinä, että sun pitää tavallaan istua siinä niin pitkään, että se loppuu. Mikä niin kuin on oikeasti siistiä tuommoisessa meditoinnissa ja tuommoisessa, kun me opitaan samalla se, että mitä me ei olla, mitä me ollaan luulettu olevamme, niin kuin, jos ne pilvet on semmoisia uskomuksia, ideoita, ajatuksia. Mä sanoin niitä vähän niin kuin filtereiksi, koska me vähän katsotaan niiden läpi maailmaa ja sitten me ei monesti tiedä, että me ollaan niin kuin kasattu tämmöinen määrä filtreitä meidän eteen, niin kuin, että vaikka mä tykkään tämmöistä asioista ja en tämmöistä asioista ja mä oon vaikka ujo, joka on yksi niin kuin iso filtteri,
Mutta sitten niinku, kun me katsotaan niiden, niiden filtreiden läpi maailmaa, niin me koetaan maailma sen näköisenä. Ja sitten muilla ihmisillä on erilaiset filterit, koska niillä on opetettu eri asiat ja ne on eri kokemuksista kaikki. Kyllä. Ja tota, sitten kun ne ei menekään harmoniassa, kun ne kaksi ihmistä kohtaa, niin sitten niin kun... molemmat kokee, että tuo toinen on väärässä. Niin. Tai... Mutta sitten kun alkaakin huomata, että sä et olekaan ne filterit, sä et ole ne pilvet, niin sä olet, ai mä olekaan ujo. Niin kun ne alkaa sen pikkuhiljaa niin kun poistua, kun ne, mitä enemmän se sun tietoisuus syvenee tuommoisessa vaan niin kuin olemisessa. Kyllä. Koska oleminen ja meditointi, sä vähän niin kuin meet takaisinpäin sun tietoisuuteen ja näet, että tämä mieli ei ole siinä, vaan se on vaan niin kuin työkalu. Jep. Ja tota, siinä vaiheessa, kun ne alkaa pudota pois enemmän ja enemmän, just se, että se vesiastia, se voi pysyä stillinä silti, vaikka sä katot jotain TikTokia, mutta se on semmoista niin kuin, siinä on semmoinen kirkas, semmoinen niin kuin selkeys samassa. Ihan sama mitä sitä, että siinä on... Sumu on hälvennyt. Niin, että siinä pysyy semmoinen selkeys, siinä niin kuin monet asiat, mitä olet niin kuin tehnyt ennen, saattaa muuttua, että sä huomaat, että tässä on mitään järkeä, että kyllä. Teen tämmöisiä asioita, että niin kuin, nämä asiat, mitä mä teen, vaan niin kuin sotkee tätä mun... Kyllä. Tota, se vaatii niin kuin tosi niin kuin paljon sitä semmoista niin kuin syventymistä, ennen kuin se voi pitää... Tota, niin kuin arkisissa asioissa, mutta tota, se on siinä hienoa, koska se on elämän antamista, niin kuin oppimista ja niin kuin itsensä kehittämistä. Kyllä. Ja niin kuin ennen kaikkea sitä, että oppimista siitä, että mitä me ei olla, niin kuin just nämä kaikki meidän ideat ja ajatukset itsestämme, niin ihan sama, miten kauan se kestäisi, niin kuin puhistaa näitä ja tulla tietoisemmaksi ja niin kuin selvemmäksi. Niin mun mielestä se on niin kuin tärkeä asia, mitä me voidaan tehdä, koska se, miten me koetaan elämä, maailma, muut ihmiset ja itsemme, niin se on niin kuin se perusta kaikille, mitä me tehdään. Kyllä. Koska me tehdään kaikki valinnat sen niin kuin kautta, miten me koetaan. Niin jos se meidän kokemus on kristallinkirkas, niin eikö se ole niin kuin tärkeä juttu, mitä me voidaan... Niin. Niin kuin kyllä. Saavuttaa tai niin kuin tehdä itsellemme, että kyllä. Puhistaa sitä tietoisuuden linssiä, josta me katsotaan. Ja tota, se sitten, sen kautta sun kaikki tekeminen, kaikki mitä sä teet, niin siinä on semmoinen niin kuin tietynlainen selkeys tai syvyys tai semmoinen, jonka sitten muut ihmiset, varsinkin jos ne jollain tapaa on vähänkään herkempiä, ne kokee, että tässä on jotain niin kuin, tai jollain tapaa niin koskettaa jotain tuttua. Kyllä. Koska se sitten se syvin juttu, mikä on puhdas tietoisuus, niin. Se on tuttu meille kaikille tosi syvällä, haudattuna kaikkien pilvien takana. Kyllä. Mutta kun me tehdään asioita siitä näkökulmasta, niin monesti ihmiset kokee siinä jotain tuttua ja mä haluan, mistä tää sun niin kun, kyllä. Selkeys ja rauha tulee, mitä mä voin saavuttaa. Että sitten ne inspiroi muita ihmisiä siihen. Niin kun se johtaa semmoiseen niin kun yhteiseen hyvään. Kyllä, että just nimenomaan tälle mä näen, niin kun, mitä mä teen mun elämässä on se, että just niin kun ykkösenä mulla on se, että mä niin kun, käytän aikaa siihen, niin kun, mä puhistan tätä, niin kuin, miten tämän nyt laitteessa sanoiksi, nosta mun tietoisuutta tai tuun tietoisuimmaksi tai puhistan näitä filtereitä ja katso, että mitä mä en oikeastaan olekaan. Kyllä. Koska niin kuin just tämän takia, että se näkyy mun kaikessa, mitä mä teen, eli se on mulle itselleni paras juttu, mitä mä voin tehdä, mutta myös muille ihmisille, koko maailmalle paras juttu, mitä mä voin tehdä, koska silloin se tulee niin kuin aidoimmasta paikasta, ihan sama mitä mä teen. Kyllä. Ja samalla siinä tulee niin kuin myötätunto muiden ihmisen kohtaan. Niin kuin. Ja tavallaan kun sitä kautta sitten se on, koska sä, just mitä puhuttiin aikaisemmin, että kun ihmiset tunnistaa, kun joku on aitoa, niin sitten kun joku ihminen on aito ja helposti lähestyttävä ja se viestii tätä tämmöisiä signaaleja, tämmöisiä energioita, niin sitten se voi antaa jollekin ihmiselle sen
pikku täkyyn siitä, että hei, mäkin haluan saavuttaa ton. Ja sitten se tavallaan se blokki vaikka siitä meditoinnista tai terapiasta tai mistä tahansa, tai siitä itsensä toteuttamisesta, niin voi lähteä, niin kuin, että se voi olla hyvin pienestä asiasta kiinni, mistä jonkun ihmisen se niin kuin, tavallaan tajuaminen ja se ajatuspolku just lähtee niin. Sitten eteenpäin. Just niin, tai niin kuin, ei välttämättä edes heti lähde. Mutta se voi vähän niin kuin kylvää semmoisen siemenen toiseen, että voi mennä vuosi tai pari vuotta, ja yhtäkkiä niin kuin, se ajatus johtaa siihen. Joku juttu tapahtui, joka muistutti siitä. Ja se nyt niin kuin alkaa loksaa siellä palasta tai jotain. Just. Ja niin kuin se alkaa viemään sen omaan tietoiseen heräämiseen. Kyllä. Mutta niin kuin, tämmöinen just tietoinen kehittäminen on mun mielestä niin kuin, tärkeä juttu tällä hetkellä niin kuin ihmiskunnalle, ellei sitä aina ollutkin tärkeä, tai niin kuin tavallaan olisi tärkeä, mutta ei välttämättä niin kuin ole ollut oikea aika kaikille ihmisille. Kyllä. Eikä olekaan, niin kuin, ei kaikki ihmiset ole niin kuin avoimia miettiä näitä asioita tai ottaa niin kuin näihin, eikä niin kuin tarvi ollakaan. Ei se ole semmoista, että niin kuin, ei nyt mene meditoimaan, niin. Vaan niin kun, jos tämä herättää sinussa jotain, niin sitten kokeile. Niin. Se on se tämä ei ole sellainen juttu, mihin pitää uskoa jollain niin. tavalla. Et eikä niin se kun, määritä tavallaan sinua ihmisenä, niin. vaan se on vaan tavallaan taas yksi työkalu niin. Niin mennä sitä onnellisuutta kohti. Kyllä. Ja mitkä meidän niin kuin ranskalaiset viivat olisi nyt näistä asioista, sitten, mitä tänään on puhuttu. Eli, siis, eikä mut, no. Taide on taidetta, eli älä niinku blokkaa ittees niinku henkisesti siitä, että anna mahis. Joo, rikossääntöjä taiteessa, niin. Mutta älä valehtele. Niin. Mutta sähän nimenomaan valehtelet myös itsellesi, jos niinku tavallaan esität muille, mitä et oikeasti oot taiteet. Just niin. No meditoinnin tärkeys tavallaan, mutta jos se nyt tuntuu niinku meditoiminen jostain huuhaalta, niin ota nyt edes aikaa sen verran, että vedät henkeä kerran kaksi. Niin, ja just, just niin kaikki tommoinen niin kuin meditointisana, ja niin kuin on se, että mikä ei. Niin kuin mulle itselle, niin se oli, silloin kun mä aloitin, niin kun mulle suositeltiin meditointia. Mä olin, että eikö tämä ole joku uskonnollinen juttu, että niin kuin, ei mitään uskontaa vastaan, mutta, niin kuin, mutta se tuli semmoinen, niin. Niin. Koska en mä mutta sillekin on käynyt varmaan fotosopit, eli tavallaan se niin. on niin kun tietyn tyyppisessä kielteisessä valossa tullut. Just niin. Sitten se on vaan luonut niin. se mielikuva. Se on ollut mulla semmoinen filtteri, että niin. Niin okei, se on jotain tuommoista. Enkä mä oon miettinyt sen pidemmälle. Mutta siis ihan niin kuin vaikka musiikin kuuntelu niin, kuin niin tarkkaan, että niin kuin sun kokemukset hävii kaikki muu tyyliin, paitsi se niin kuin musiikki, sä kuulet kaikki nämä eri instrumentit siellä. Mulla on tosi paljon ääniä. Se on meditointia. Kyllä. Tai se, että sä menet metsään ja keskityt, voisit puhelimen kiinni ja keskityt vaan siihen luontoon. Kyllä. Kunhan itse tavallaan saat siitä sen, mitä sitten niin. pitää saa sen pienen hetken rauhaa ja sen muuta ja ajatukset selväksi. Kyllä. Siis, eihän meillä ole mitään järkeä juosta niin kuin katastrofista toiseen tai stressata itsemme hengiltä jonkun rahan takia. Niin. Se rahaa pitää olla, se on ihan selvää, että se nyt käy kaupassa ilman rahaa. Mutta kyllä, se, että niin kuin, pitää selviä. Onpa hauska oikeasti kuolla 34-vuotiaana 5 miljoonaa taskussa sydänkohtaan. Niin, niin. Mitä sillä rahalla teki? Niin. Omaista silleen, no niin, olisipa Jami ollut enemmän kotona, mutta jäähän meille tämä 5 miljoonaa. Niin. Haluan ehkä sanoa vielä semmoisen, mikä on itsellä tullut nyt tässä lähiviikkoina, semmoinen tajuaminen, kun puhuttiin noista, toi oli mun tosi hyvä esimerkki toi, että jos ihminen kokee, että on niin kuin vaikka ujo, niin mä koen itse, että mä oon yrittänyt alkaa katsoa asioita sillä kannalta, että kaikki ominaisuudet, mitä ihmisissä on, niin ne ei voi olla negatiivisia. Ominaisuudet on aina neutraaleja asioita. Että esimerkiksi jos on vaikka, että sä ajattelet, että sä oot ujo, niin tavallaan koita miettiä sitä niin kuin siitä näkökulmasta, että miten se on niin kuin neutraali asia. Esimerkiksi se, että sä viihdyt paremmin omissa oloissasi. Tai silleen, että tai jotain niin kuin muuta. Ja koska sitten kun sä pystyt löytämään siitä sen neutraalin näkökulman siihen asiaan tai ominaisuuteen, niin sä pystytkö joka asiasta löytämään myös vahvuuden sitä kautta. Että tavallaan esimerkiksi mä pitkään olin silleen, että kun mä oon tosi all over the place, ADHD ja jutut, niin tavallaan, mutta sitten mä jossain vaiheessa tajusin, että
että mulla on liikaa energiaa. Sitten mä tajusin sen, että kun sen voi katsoa siltä kannalta, että mulla on paljon energiaa. Mm. Ja se tavallaan, että se taas tarkoittaa sitä, että mulla on, mä pystyn tekemään paljon asioita. Mä pystyn niin kuin kiinnostumaan useista eri asioista, musiikkia, kuvaaminen ja niin kuin, sit mä pystyn silti niin kuin, sosiaaliset tilanteet ei kuluta mua esimerkiksi ja tämmöisiä juttuja. Niin tavallaan aina joka asiasta pitää yrittää ajatella silleen niin kuin positiivisen kautta, niin kuin rakkauden kautta, sitä kautta sitä, että niin kuin, että tämä juttu, mitä mä oon aina ajatellut, että tämä on negatiivinen piirre musta, mutta onko se vaan se, että sä katot sitä negatiivisessa valossa, että kun sä voit et miettiä ensin sen silleen, että miten tämän voi kuvata itselleen niin kuin neutraalina asiana ja miten tämän voi nähdä vahvuutena tai miten tätä voi niin kuin hyödyntää, koska niin kuin loppujen lopuksi alitajunta ei ymmärrä vitsejä, alitajunta ei ymmärrä niin kuin sitä, että milloin sä sanot leikilläsi jotain. Jos sä sanot itselle silleen, että mä oon huono tai mä oon ujo tai mitä tahansa, niin tavallaan alitajunta uskoo sen. Mutta jos sä puhut itsellesi hyviä asioita, et siinä ei ole mitään pahaa, että et vaikka mun on vaikea olla ihmisten kanssa tai mun on, mä en osaa jotain asiaa tai muuta, niin sitä ei pidä tuua, niin kuin, älä puhu itsellesi pahasti. Joo, sä luot silloin vaan lisää niitä tavallaan filtreitä. Niin. Joo, toi on totta. Ja sit kans semmoista niinku henkisestä näkökulmasta, niin kaikki on niinku kaikki ominaisuudet on neutraaleita. Ja ne on just niitä niinku filtreitä oikeastaan. Jep. Et se on tärkeä nähdä, että ensinnäkään ei niinku toista, että mä oon niinku huono tässä niin. Mut myöskin niinku syventyä siinä, että on tärkeää niin kuin huomaa, että sä et oo se. Niin. Sä oot se, joka on tietoinen siitä. Niin. Ja tää on niin kuin sitä, että kun sä alat tulla syvemmäksi niin kuin tässä pysähtymisessä ja olemisessa, niin sä alat nähdä, että sä et oo sun ominaisuudet. Mm. Vaikka sä sanois, että mä oon tämmönen. Niin et sä oo siis niin kuin, sä oot tietoinen siitä ominaisuudesta, mut se nyt mennään aika syvälle, mutta se, mikä on tietoinen siitä, niin sen ominaisuus ei ole niin. Se ominaisuus. Niin. Eli tässä nyt puhutaan siitä, että ne ominaisuudet on niitä pilviä, mutta se taivas on tietoinen niistä. Niin. Ja mitä syvemmälle mennään siihen, että me nähdään, että me ollaan, meillä ei ole mitään ominaisuuksia niin. Muuta kuin se, että me ollaan. Se kyllä. Meidän olemus on oleminen. Kyllä. Niin mitä enemmän tämä tulee sun kokemuksesta, niin kuin suoraksi kokemukseksi, niin kuin ominaisuudet, ne joista on mitään haittaa, ne vaan häviää. Jep. Ja niin kuin, sun ominaisuudet alkaa enemmän harmoniassa semmoisen kanssa, mitä sä haluat, minkä kanssa sä resonoit. Kyllä. Ja niin kuin tälle nämä filterit on periaatteessa, mitä karma oikeasti tarkoittaa. Se on just tärkeä tollainen, että niin kuin tuommoisessa listauksessa on nyt enemmän semmoinen looginen puoli. Ja mitä me ollaan nyt tehty, tässä ollaan käsitelty vaan intuitiivisesti jostain luovuudesta ja tämmöistä. Niin. No, mutta sehän niin, on luovuutta. Niin, listaluominen. Eikö, mutta siis tämä, että intuitiivisesti puhutaan niin ylipäätään, kyllä. Että se oli joku mielestä. Se on luovuutta, joo. Et just loogisuus ja luovuus, niin koska meidän vaikka puhuttiin jossain vaiheessa siitäkin, että miten tämä yhteiskunta ja kaikki on jotenkin, se on enemmän semmoista loogista. Mm-hmm. Meidän on opetettu semmoista loogisen tapaa, että mietitään tosi järjestelmällisesti kaikkia, miten selviytytään ja näin. Mm-hmm. Loogisuus on enemmän semmoinen selviytymiskeino ja semmoinen ongelmanratkonta tai semmoinen. Tai niin kuin semmoinen järjestelmällinen kuitenkin tärkeä juttu. Mutta niin se just, että suuri osa ihmisistä ei ole oikein avautunut luovuudelle. Monet sanoo, että en mä ole luova. Mulla ei ole luovuutta. Mutta niin kuin mä sanoisin, että kaikilla on luovuutta. Luovuutta ei voi oppia, mutta niin kuin luovuudelle voi avautua. Niin se voi kanavoida. Sitä voi kanavoida. Ja se on nimenomaan luovuutta kanavoidaan. Loogisuutta enemmän pähkäillään. Tai niin kuin loogisia
loogisuus on sitä, että jotenkin pähkäillään tai, tai niin kuin mieltä käytetään niin kuin johonkin asiaan. Luovuus on enemmän sitä kanavointia. Ja niin kuin just se, että pitäisi kannustaa ihmisiä niin kuin luovi juttu, ja se on niin kuin varmaan siisti juttu tulevaisuudessa, just nämä AI-jutut, mikä varmasti kannustaa ihmisiä avautumaan sille luovuudelle, koska me tarvitaan molempia puolia, ja silloin kun ne toimii yhdessä, niin ne on niin kuin, silloin tulee niin kuin luovia ideoita ja tai niin kuin luovia niin kuin ongelman luovia ideoita ongelmien ratkontaa ja tota, en tiedä, se on vaan hienoa silloin kun ne toimii yhdessä. Tää alkaa mennä taas syvemmälle, tuli mieleen improvisointi vaikka, niin sä tiedät improvisoinnin, sun pitää tietää kaikki nämä skaalit ja tälleen niin kuin loogisesti niin kuin miten se soitin toimii ja tälleen, mutta sitten luova puoli siinä on enemmän semmoista, että soitin on, sä tunnet sen soittimen niin kuin osana sua ja sitten niin kuin ne tunteet tai niin kuin mitä ikinä niin kuin sä koet siinä hetkessä, niin ne, sä tiedät, miten se kanavoidaan sen instrumentin kielelle. Kyllä. Miten sä puhut sen instrumentin kautta vaikka. Kyllä. Niin tässä niin kuin vaikka loogisuus ja luovuus toimii. Niin, kyllä. Mehän olemme sekä loogisia että luovia. Minä en ole looginen, minä olen luovia. Valehtelet, mutta ostetaan. Kyllä sun pitää niinku tietää, miten nämä kaikki niin, totta kai, toimii. Totta kai. Johdat tulee oikeisiin päin. No, niin. Aina siis, ne ei tulekaan. No joo, joo, joo. Sitten opetellaan. Eikö, siinä. No mutta hei, sä voit ottaa podcastia, mutta se kuitenkin tiedät, miten niinku raha-asiat, verot ja muut hoidetaan. Että kyllä se nyt kuitenkin on, koska on niitäkin, ketkä on vaan luovia ja niiden on pakko sitten saada joku ihminen, joka hoitaa niiden asiat, noin tuommoiset niinku loogiset järjestelmät. Kyllä. Kyllä. Että se balanssi on tärkeää. Kyllä. Luovuus ja pieni ripaus järkeä. No, näin. Ihan tosi pieni. Muista pysyä hulluna. Niin. Muista pysyä hulluna ja sitten se semmoinen pieni ripotellaan sitä järjen järkipölyä. Hulluna elämään. Näihin sanoihin. Tämä oli Meininkipää podcast. Mä oon Myöhäisen Teemu. Keituri Olli. Ja Hämäläisen Juus. Moi. Kiitos, kun olitte täällä ja seuraavaan kertaan.